erittäin taitava ja monipuolinen painija, mutta jossain mielessä tekee myös virheitä. Että Jarkko taas, joka on erittäin älykäs ja tarkka ja sillä loppuun asti kriittinen painija, niin hän pystyy varmasti niitä lopputilanteita siinä käyttämään hyväksi. Että toivottavasti Jarkko on terävimmillään huomenna heti aamusta. Seurasit myös tarkasti suomalaismiesten tilanteesta ja punnituksesta jäi. No kyllähän se oli ammattilaisten työtä, että pojat oli ihan rauhallisia. Mieli pysyi koko ajan korkealla, vaikka varmasti ei ollut helppoa. Ja sitten pikkusen pienit vaakasähläilytkin siinä oli, että Ville Käki joutui vielä viime hetkessä hakemaan, ottaa 100 grammaa lisää saunassa pois, kun hänen sarjansa vaaka näytti hieman eri tavalla. Ja silloin Ville säilytti kuitenkin malttinsa hienosti. Kyllä hyvin meni ensimmäiseltä ryhmältä toi painonpudotus. Hetkisen kuluttua siis maton ääreen ja matolla kolme suomalaista, Ville Käki, Jarkko Alahuikku ja Juha Hiltunen. Juha Hiltunen, 31-vuotias tradenomi. Joensuussa painioppinsa alkuun saanut, nyttemmin sitten Ilmajoen kisailijoita edustava jässikkä, joka vasta tässä 30 seutuvilla on noussut edustuspainijaksi. Kyllä Hiltunen on ollut sparraamassa monta miestä arvokisoihin ja nyt hän on saanut muutaman vuoden aikana itsekin tilaisuuksia edustaa ja on kyllä koko ajan saavuttanut kansainvälistä kärkeä. Vastustaja on USA:n Justin Lester, maailmanmestaruuskisojen pronssimitalisti Kiinasta vuosi sitten. Ja nyt Lester on saamassa Hiltusen alleen. Hyvä on Lesterillä ote. Hiltunen on vähän vaikeuksissa, mutta pistesuoritusta ei vielä ole USA-laiselle tullut. Andrei Krikov, venäläinen mattotuomari, nyt joutuu näyttämään meidän kannalta ikävästi punaiselle yhden pisteen ja vyörytystäkin. Väkivahva Lester lähtee yrittämään, mutta ote painuu liian alas. Hiltunen jäi siinä paikalleen. Ote olisi pitänyt purkaa välittömästi. Hän jäi ehkä pikkusen kyttäämään vastahyökkäyksen paikkaa. Ja se oli tässä tapauksessa virhe ja Jenkki otti tärkeä avauspiste. Niin, nyt tiedetään, että tässä ensimmäisellä jaksolla ei arvontaa tapahdu, vaan kun minuutti on painettu, niin Hiltunen joutuu ilman muuta alle. Nyt joku ihmeellinen tilanne, siellä ei oikein taida tietokonetekniikka toimia. Ottelukello siellä nollaantui ja nyt ylituomari vaatii siirtämään kello oikeaan kohtaan sekunnilleen siihen paikkaan, mitä ottelua oli kulunut. Eli siellä tuli pieni häiriö, mutta kyllä Jenkki siinä tuolla avauspisteellä todennäköisesti varmisti tuon ensimmäisen mattovuoronsa. Hivenen tässä aikaa menee. Minkälaisia ohjeita Hiltuselle antaisit? No toi käsipaini on tuossa isossa roolissa, että Jenkille ei saa antaa aloitteita. Juha päästi äsken Jenkin tuonne vasemman kyljen kautta liian helposti kiinni ja kylki jäi ikään kuin avoimeksi. Ja Jenkki otti siitä turvallisen helpon pisteen. Ehkä siinä oli todella se, että Hiltunen haki vastahyökkäyksen paikkaa ja ajatteli sitä kautta käyttävänsä itse tilanteen hyväksi, mutta se ei toiminut tällä kertaa. No nyt näyttää siltä, että tuota kelloa ei sitten saada millään aikaan ja tässä tuhraantuu miehille aikaa. No tietysti painijat saavat siinä tarvitsemaansa huilia. No tässä vaiheessa ottelua todennäköisesti sitä ei olisi vielä niin tarvinnut, mutta tietysti Hiltunen saa jo analysoida mielessään sitä, että mitä tuossa ensimmäisessä tilanteessa tapahtui. Ja nyt lähtee niin kuin ehkä vielä hakemaan tasoituspisteen, joka taas toisi hänelle edun tuossa mattovuoroissa. Niin, tässä on hyvä kerrata, kun näin maailmanmestaruuspainien aluksi tätä nykyistä järjestelmää, eli kahdella jaksollahan ensin painitaan, mutta jos jaksot menevät tasan, niin kolmaskin tarvitaan. Näin on, kaikki on 2 minuutin mittaisia, ellei sitten tule riittävän komeita suorituksia tai selätystä jakson aikana. Suomen kulmalla Hiltusen huoltajana on tällä kertaa Juha Virtanen, Mika Lindgren, hän on meidän päävalmentajamme ja tässä Virtanen seuraali sitten tarkasti suojattinsa
edesottamuksia, joita nyt ei vielä paljon tässä ottelussa ole nähty, sillä nyt on Azerbaidžanin poikien tietotekniikan hallinta kovalla koetuksella. Joo, se on alkukankeutta. Tietysti kilpailut juuri vielä alkoi, tai vasta nyt alkoi, niin siinä on tietysti ehkä vielä tekemistä, mutta eiköhän he äkkiä pääse tuohon rytmiin mukaan, nimittäin otteluita täällä riittää. Niin, vastahan muutama päivä sitten selvisi, että Baku on myös hakemassa vuoden 2016 olympiakisoja, joten kyllä täällä pitää kovasti töitä tehdä. Mutta nyt kaikki on jälleen kunnossa, kello on saatu kohdalleen, 35 sekuntia on painittu ja Juha Hiltunen on 0-1 tappiolla Justin Lesteriä tummaihoista USA-laista vastaan, joka tosiaan on maailmanmestaruuskisojen pronssimitalisti vuosi sitten ja rajusti tulee kyllä USA-lainen päälle. Tämä on USA-laisten perustyyli, erittäin kova tempo, erittäin aggressiivista painia. Ja he niin kuin nauttivat silloin, kun ja tempo siinä. Loistava 5 pisteen heitto, joka ilman muuta katkaisee ja tuo kyllä voiton USA-laiselle tältä ensimmäiseltä jaksolta. Niin siinä siis USA-lainen puikkasi sylille ja taitto Hiltusen mattoon. Oli kyllä salman nopea puikkaus. Hiltunen ei kerennyt tuohon mukaan tuohon tilanteeseen ja näin pisteet on nyt 4-0, eli tuli 3 pisteen suoritus ja aika vahvassa asemassa Jenkki on viemässä eka jaksoa. Venäläistuomari Kriikov näytti jopa 5 pistettä, mutta se ei mennyt arvostelutuomarilta läpi. Nyt sitten junta otetaan nopeasti haki USA-lainen ja painostaa Hiltusen pois matolta, saa 3 pistettä ja nyt jakso päättyy. No joo, Hiltunen haki siinä puolustusliikkeenä puoli Lindeniä tuossa maton reunalla, mutta se oli kyllä aivan liian matala ja Jenkille siitä tuomittiin 3 pistettä. Tuomaristo oli siinä ajan tasalla. Hätäliike Hiltuselta. Selvä ensimmäinen jakso Jenkille, että nyt kyllä täytyy Hiltusen parantaa huimasti otteitaan. Eli aika tylysti nämä M-painit lähti kyllä meille suomalaisittain käyntiin. No Jenkki tiedettiin kovaksi kaveriksi ja tulee varmasti kovalla sykkeellä tähän ja haluaa kirkastaa viime vuotista mitalliaa ja nyt katsotaan, että onko Hiltusesta hänen pysäyttäjäkseen, mutta tällä hetkellä näyttää, että Lesteri on kyllä aika juna tässä. Toinen jakso kuitenkin jäljellä, jos Hiltunen pystyy senkin vaikkapa vain 1-0 voittamaan, niin kaikki on sitten vielä mahdollista jopa ottelun voittamiseksi. Mitään ei ole kuitenkaan menetetty. Jaksot on, aina voitot on sama arvoisia, tuli ne sitten rumalla tai nätillä painilla, että se täytyy tietysti muistaa, että kaikki mahdollisuudet on vielä olemassa. Ja toinen jakso käynnistyy. Mattotuomari Kriikov antaa luvan ja miehet keskimatolla. Nyt Hiltusen pitäisi ahdistaa oikein kunnolla ja on hakemassa otetta sieltä sylistä, mutta USA-lainen roikkuu hyvin ja niin USA-lainen on kuittaamassa ja kuittaakin tuon Hiltusen hyvät yritykset. Hiltunen on yleensä todella vahva noissa tilanteissa, mutta kyllä Jenkki vaan odotti ja löi siitä Lindeen heitosta 3 pistettä todella terävällä suorituksella. Jälleen kerran hän oli reilun askeleen edellä Hiltusta. 30 minuuttia vasta painittu tätä toista jaksoa. USA-lainen Justin Lester johtaa Juha Hiltusta vastaan 3-0 ja on viemässä tätä ottelua kyllä suoraan 2-0. Ja nyt puikkaa sieltä taakse ja nopea vyörytys vielä päälle. Allepano vyörytys, pisteitä tulee lisää. Hiltunen on hätää kärsimässä hetkisen kuluttua. On vaarassa jo ottelu katketa 6 pisteen erolla. Ja niinhän se tekee, niin tapahtuu. 6-0 ovat numerot USA-laiselle, joten jaksot 2-0 puhtaasti USA:n Justin Lesterille. Kyllä oli todella tylyä, täytyy sanoa, että nyt vielä tuomaristo katsoo, että oliko se 2 pisteen suoritus se viimeinen vai ei. Ei, mutta että joka tapauksessa kyllä Jenkki on pitänyt sellaista tempoa tässä päällä, että Hiltunen ei ole päässyt ollenkaan tämän ottelun rytmiin mukaan. Ja oli se nyt 5 tai 6-0, niin näyttää todella vaikealta nousta tässä tämä jakson voitto. Kyllä ylituomari näyttää, että pistäkää nyt vaan peli poikki ja näin se tapahtuu. Justin Lesterin käsi nousee ylös. USA-lainen on voittanut Juha Hiltusen puhtaasti jaksoin 2-0 tässä ensimmäisessä suomalaisottelussa täällä Azerbaidžanin maailmanmestaruuskisoissa Bakussa. Juha Hiltunen,
tummaihoinen amerikkalainen oli nyt aika väkevä sinua vastaan. Oliko siinä mitään tehtävissä? No, oli siinä paljonkin tehtävissä, mutta ei, siinä mies oli niin unessa tällä kertaa, että ei parempaa ei nyt pystynyt. Oli sähäkkä kaveri, hyvin se siinä paini, omaa painia. Mä en tehnyt sitä, mitä olisi pitänyt, mutta ei jäänyt paljon kerrottavaa. Mitä olit ajatellut tehdä? No, ensi alku olisi pitänyt vaan pysäyttää se kaveri siihen ja seisoo keskiympyrässä ja odotella sitä, että jakso päättyy ja tulee mattovuorot, mutta no, tää nyt meni vähän, miten meni. Yllätikö oikeastaan amerikkalainen sinut tulevalla niin rajusti päälle? Ei, kyllä mä tiesin tasan tarkkaan, että se lähtee pitämään sitä tempoa ja koko ajan se toinen käsi siinä niskalla ja yrittää sieltä niitä syöksyjä, minkä tekikin ekalla jaksolla todella hyvin. Ei siihen kerennyt kyllä mitään sanomaan, mutta niin kuin sanoin, niin olisi pitänyt vaan pysäyttää siihen. Mutta lähi innoissani siinä vähän turhaan siihen painiin mukaan ja tulos oli huono. Niin kuin ensimmäinen jakso menee noinkin reilusti, niin tuleeko siinä vähän sellainen hätä jopa toisella jaksolla? No, ei siinä hätää tullut, mutta sitten kun siinä vielä se tahallaan päästi mut siihen käsien alle ja se vähän yllätti siinä, että ei yleensä tämmöisillä tasoilla niin kaverit noin päästä kiinni ja siinä meni vähän itsekin sitten lukko, että siinä oli se etsikkoaika, että se olisi pitänyt käyttää hyväksi, mutta no. Minkälaisin toiveen olet, että amerikkalainen olisi finaalissa? No, siinä on kovia jätkiä tulee, että siinä on seuraavaksi toi turkkilainen Eroglu tulee sillä vastaan. Se kyllä voitti viime vuoden MM-pronssimatsissa sen, mutta siinä on sitten vielä Azerbaidžanin oma kaveri, olympiavoittaja, että kova on silläkin tie, jos ei sitten mullakin, jos siitä jatkoon vielä mennä, mutta katsotaan ja kyllä sinne totta kai voittamaan lähdetään joka matsia niin kuin ensimmäistäkin, mutta aina se ei mene niin kuin suunnittelee. Seuraavana suomalaisista matolla astelee sitten sarjassa 55 kiloa 22-vuotias kotkalainen sähköalan opiskelija Ville Käki. Saksalainen Florian Krusins ja ottelu on käynnissä. Mattotuomari on puolalainen, meille suomalaisille kovinkin tuttu Andrei Subron. Joo, Subron on moninkertainen arvokisamitalisti ja Tapio Sipilä, Jouko Salomäen kova vasta kilpakumppani ja todella huippuluokan tuomari tällä hetkellä. Hän kyllä johtaa ottelua yleensä erittäin hyvin ja tyylikkästi. Suomalaispainijan Käen ja saksalaisen Krusisin ottelua nyt käyty tuo puoli minuuttia. Ville on aloittanut mielestäni varsin reippaasti, ei samanlaista pyöritystä kuin edellisessä ottelussa Hiltunen sai USA-laista vastaan. No, aika tunnustelevaa on ollut kyllä tässä ottelussa alku, että minkälaisia riskejä painijat eivät ole ottaneet. Hetken kuluttua ensimmäinen minuutti täyttyy. Ja silloin mennään tuohon arvontaan ja katsotaan kumpi pääsee ottamaan otteita maasta. Maton kulmalla nyt päävalmentaja Mikael Lindgren seurailee tarkkana ja nyt Subron puhaltaa pilliinsä. Lindgrenin katse on tiukka, kun hän seuraa suojattinsa otteita matolla. Näin Subron heittää tuon laikan punaiseen. Arpa osuu, eli Ville Käki voittaa tässä arvonnan ja saksalainen Florian Krusins joutuu ensiksi mattoon ja nyt Ville Käellä mahdollisuus siitä tehdä matosta pistesuorituksia. Joo, kyllä Ville tarvitsee nyt hyvän startin tuohon, että uskoisin, että lähtee vaihtamaan otetta ja takavyörytykset on aika hyvällä mallilla. Siitä se nappaa Ville otteen, mutta saksalainen puolustaa erittäin hyvin. Hyvä on ote Villellä sieltä rintalastan alta, mutta saksalainen on kuin liimattu mattoon. Hyvin kääntää Ville siitä tilanteesta, mutta ei käynyt siltä tilanteessa. Näin näyttää Andrei Subron. Joo, aika täpärä tilanne oli, mutta Subron omasta mielestään näki, eikä kukaan muukaan tuomari ruvennut tuosta pisteitä vaatimaan. Eli tuomariston mielestä se ei kääntynyt riittävästi. Kovasti suomalaisvalmentajat antavat ohjeita ja siitä Ville pyöräyttää vyörytyksen ja ottaa arvokkaan taistelupisteen, mutta meneekö se läpi? No odotetaan, kyllä piste tuli sinne ja
kyllä se oli arvokas piste, mutta siitä huolimatta Villen täytyy nyt puolustaa todella tarkasti tuo oma mattovuoronsa. Eli ei ole varaa pistettäkään antaa sillä viimeisellä jakson, viimeisellä suorituspisteellä hän silloin häviäisi tämän jakson. Nollille pitää puolustaa. Vielä puoli minuuttia ja vajaat tätä ensimmäistä jaksoa jäljellä ja Ville on vähän hätäinen, mutta tosin Supron huomauttaa saksalaista, että aikaisemmin olisi pitänyt ote ottaa, kun hän luvan antoi. Ja siitä se tulee, hyvin heittäytyy Ville mattoon ja nousee sieltä pois, nousee pois ja kääntää itsensä saksalaisen taakse ja ottaa arvokkaan toisen pisteen tällä ensimmäisellä jaksolla. Loistava tilanteen hallinta Ville Käeltä. No se oli terävä pyörähdys sieltä alta. Se oli niin kuin turkkilainen altatulo, mutta tietysti vastustajalla juntta otettiin kiinni. Ja kyllä Ville siinä osoitti, että terävyys on ainakin kunnossa. Erittäin hyvä piste ja nyt vaan varma jaksovoitto tästä, niin tilanne on erittäin hyvä. Enää vajaa reilut 20 sekuntia ensimmäistä jaksoa jäljellä Ville Käen ja Florian Krusinsin ottelusta. Ja kauan nyt näyttää taas menevän ennen kuin pisteitä tuonne taululle saadaan. Katastrofi. Nyt näyttää siltä, että siellä katsottiin, että jotain virhettä olisi tapahtunut ja saksalaiselle näytetään 2 pistettä ja Käelle varoitusta. Nyt tilanne kyllä muuttuu dramaattisesti huonommaksi tämän ensimmäisen jakson osalta. Olisiko siinä ollut jotain jalan kanssa tekemistä sitten? No en tiedä. Korkeintaan käsi osui sinne vastustajan jalkaa. Missään tapauksessa mielestäni ei näyttänyt tahalliselta, mutta katsotaan nyt. Ei osaa sanoa kyllä yhtään tarkemmin. Mutta näin siinä vaan käy. Parisenkymmentä sekuntia on ensimmäistä jaksoa jäljellä. Ville on tappiolla, mutta tulee hyvin alta pois ja painostaa saksalaista rajusti matulta. Mutta Supron ei näytä pisteitä. Suomalaisvalmentaja kaksikko Lindgren, Virtanen karjuu rajusti pisteitä Villelle. Ja Ville tulee sylille. Ja nyt vaan Ville siitä kääntää väkisin, mutta ei kyllä pysty siitä pisteitä tekemään, vaan saksalainen pääsee päälle. Ja ottaa tarvittava piste voittaakseen tämän ensimmäisen jakson. Olipa Pasi varsin kiihkeä ja tunteita nostettava jakso. Se oli kääntymässä Ville Käelle, mutta ihmeellisellä tavalla sitten saksalainen sen 4-1 vie. No kyllä siinä kaikki kääntyy nyt Ville Käkeä vastaan tässä jaksolla. Että täytyy sanoa, että nyt hänen täytyy näyttää kilpailijan kykynsä ja nollata tuo tilanne ja lähteä painimaan ottelua niin kuin alusta ja hakemaan 2-0 voittoa siinä, että Kaikki meni niin kuin Villen epäonneksi, että toivottavasti nyt seuraava jakso taas kääntyy toisinpäin. Nimittäin saksalainen ei missään tapauksessa ole sen tason mies, että hän finaaliin saakka yltäisi, joten keräilyydenkään kautta ei Käellä mahdollisuuksia ole. Sen sijaan edellisen ottelun hävinnyt Juha Hiltunen saattaisi olla jatkossa, amerikkalainen on sen verran kova, saattaa hyvinkin olla finaalissa. Mutta nyt takaisin Ville Käen ja Florian Krusinsin otteluun. Toinen jakso on lähtenyt liikkeelle ja nyt Villen on pakko voittaa tämä jakso viedäkseen ottelu kolmannelle jaksolle ja sitä kautta voittoon. Joo, kyllä pysty painiin nyt saman tien vaan jo lisää paukkuja, eli kättä alle vaan, koska näykin, että ei toi saksalainen mikään ihmeellinen niissä tilanteissa ole. Ja Ville nyt kyllä repivyyttä lisääkin siinä selvästi, että nimenomaan ohjeet tulee kulmalta, että oma tyyli täytyy säilyttää. Se on se vahvuus, millä painija yleensä otteluta voi. Reilut puoli minuuttia on painittu. Pystystä ei kumpikaan painija ole suorituksia tässä saanut. Ja saksalainen tulee päälle, mutta ei Villellä mitään hätää tässä vaiheessa. 15 sekuntia huutaa Juha Virtanen maton kulmalta. On aikaa vielä ensimmäisellä jaksolla jäljellä. Ja sen jälkeen, jos pistesuorituksia ei tosiaan tule viimeisen 10 sekunnin aikana, niin silloin mennään jälleen tuohon arvontaan. Andrei Subron, puolalaistuomari, on tarkkana. Hän nostaa pillin huulilleen ja puhaltaa siihen. Ensimmäinen jakso päättynyt ja nyt sitten jälleen tuo painiin nykypäivänä niin oleellisesti kuuluva arvonta. No kyllä, näytti tässäkin, että ei riskejä otettu tuossa pystypaini-osuudella ollenkaan. Ja tällä kertaa saksalainen oli sitten arvassa vahvempi ja hän pääsee ensiksi yrittämään matosta liikkeet. Ja näin kotkalainen 22-vuotias Ville Käki tällä toisella jaksolla ensiksi mattoon. Ensimmäinen jakso meni siis Saksan Florian Krusinsille pistein 4-1. Tarkkaan Käki katsoo, mitä saksalainen aikoo ja tulee sieltä pois. Tulee loistavasti. Ville Käki hoiti jälleen tuon homman. Ei
ei antanut saksalaisen kunnolla päästä edes yrityksiin ja jälleen tiukasti vain päälle, mutta saksalainen on ketterä ja Käki ei pääse siitä taakse ja pudottamaan saksalaista mattoon. Kyllä nyt näyttäisi, että Käki ottaa avauspisteensä tästä puolustautumalla tämän puoli minuuttia, mutta se jälleen tarkoittaa sitä, että Ville täytyy nyt sitten itse omalla vuorollaan pystyä tekemään piste, vähintään yksi suorituspiste. Näin tuo puoli minuuttia on ohi ja taululle tulee yksi piste. Se merkitsee sitä, että Ville Käki pystyi puolustamaan tämän ensimmäisen mattovuoronsa niin, että vastustaja ei saanut pistettäkään, joten Villelle puolustuspiste. Ja nyt sitten Ville Käki päältä ja saksalainen lähtee aavistuksen Villen kannalta liian nopeasti alta pois. Subro näyttää, että Kiki nopeasti ottaa Käki kiinni saksalaisesta, mutta ote ei jää kiinni. Se on harmittava ja nyt pitää Ville Käen taistella rajusti ja ottaa se piste. Se ei auta, vaikka hän johtaa nyt 1-0. Jos saksalainen saa tämän puolustuspisteen viimeisen 15 sekunnin aikana, niin hän voittaa koko ottelun ja nyt Ville yrittää käsivarresta. Ei kuitenkaan onnistu. Painostaa saksalaista kovasti taaksepäin ja nyt pitäisi saada matosta pois. 5 sekuntia on enää aikaa Ville Käellä saada tuo yksi arvokas piste. 2 sekuntia, 1 sekuntia ja näin pilli soi. Voi harmin paikka. Ville Käki häviää tämän toisen jakson, sillä saksalainen saa tuon puolustuspisteen viimeisenä, joten se merkitsee sitä, että saksalainen voittaa molemmat jaksot. Kyllä oli Villellä huono avaus siinä mielessä, että ensimmäinen jakso tosiaan kääntyi yli nuo tilanteet vastaan ja tässä toisella, niin kun tuomari oli häntä huomauttanut tästä otteen nopeasta ottamisesta, niin tämä toinen tilanne meni aivan pipariksi siinä. Ville päästi todella helposti vastustajan karkuun. Ja nyt pahalta näyttää, että tämä on Villen viimeinen matsi, nimittäin ei saksalainen finaaliin kyllä mene. No ihmeitä on nähty ennenkin, mutta sellainen tässä täytyy tapahtua, mikäli saksalainen tästä menisi finaaliin saakka. Ville Käki, harmittava tappio saksalaiselle. Sanoppa ensiksi, mitä siinä tapahtuu siinä ensimmäisellä jaksolla, kun pisteet yllättäen kääntyykin saksalaiselle? No, en oikein tiedä, mitä siinä. Mun mielestä siinä me en itse ainakaan tehnyt siinä mitään väärää, että tuomarit näkisi jotain, että siinä ylösnousussa oli jotain väärää, mutta en minä ainakaan omasta mielestäni huomannut, että siinä mitään väärää olisi ollut. Että. Ja siinä vähän jäi, mun mielestä mä saan käännettyä sen siltaakin siinä omassa junttatilanteessa, siitäkään ei pisteet tullut, että en tiedä mistä johtuu, ettei tullut pisteet. Kyllähän vähän harmittaa tommonen. Miten paljon se jäi siinä ensimmäisellä jaksolla sitten vähän rassaamaan, että näinkö tää oma hallitsema jakso menikin? No totta kai, kyllähän se vähän vaikuttaa sit siihen, mutta että kyllähän siitä olisi pitänyt sitten vielä nollata tilanteet. Ja muuten kyllä tuntuu, että matsi on niinku ihan hallus koko ajan ja ei niinku mitään hätää ollut, mutta että nyt se vaan kääntyi sitten noin päin. Oletko sitä mieltä, mitä vähän näytti sivusta, että terävyyttä olisi saanut olla lisää? En tiedä, ihan hyvältä tuntui kyllä paini, että ei silleen tuntunut niinku yhtään huonolta, että ihan hyvältä tuntui kyllä paini, että ei siinä mun mielestä, tai oma paini tuntui ihan hyvälle. Mutta niitä pisteitä olisi vaan kaivattu. No kyllä niitä. Kyllä siinä mun mielestä tulikin pisteet, mutta niitä ei vaan nyt annettu tällä kertaa, että en tiedä. No näyttää aika epätodennäköiseltä, että saksalainen menisi finaaliin asti. Joo, kyllähän tämä varmaan oli tässä, että siinä on niin kovin äijiä vielä tulos, että tuskin voi olla varmaan, että seuraavalla kierroksella jo tippuu sitten pois, että nämä kisat oli sitten tässä. Eli ainakin yksi tavoite jäi saavuttamatta, eli se olympiakisapaikka. No kyllä joo, että tässä nyt oli ihan hyvän näköinen toi alku, että kyllä tämä on aika rankasta harmittaa, että siinä olisi ollut ihan hyvät eväät taistella siitä 8 parhaan joukosta. Mutta nyt tietysti latinkia vaan Euroopan mestaruuskisoihin, jotka painitaan Suomessa ja Tampereella. No kyllä ilman muuta, että sinne sitten seuraavat tavoitteet. Samalla kun Ville Käki marssii matolta pois, niin on jo seuraava suomalainen matolla. Eli mennään sarjaan 60 kiloa. Jarkko Alahuikku, Euroopan mestaruuskisojen pronssimitalisti
viime syksyltä, mutta vastassa on vähintäänkin yhtä kova mies, eli Georgian David Bedinadze, maailmanmestaruuskisojen kakkonen vuosi sitten Kiinasta. Ja muitakin arvokisamitaleita miehellä on, eli Jarkko Alahuikulla on todella kova avaus. No kova on vastustaja, mutta uskon, että Jarkko on valmis taistelemaan voitosta tässä ottelussa. Että kaikki ainakin ennusmerkit on siihen, että Jarkko on elämänsä kunnossa. Mika Lindgren, päävalmentaja, karjaisee maton reunalta, että 30 sekuntia on painettu. Ja hyvin on Alahuikku Ilmajokinen pystynyt tämän alun hoitelemaan, mitään suuria vaikeuksia ei ole Bedinadzen kanssa vielä ainakaan ollut. Ja enää 15 sekuntia on ensimmäistä tätä minuuttia painimatta, jonka jälkeen mennään sitten arvontaan, jos ei pistesuorituksia kummallekaan painijalle tule. Ja vielä yrittää pientä puikkausta Alahuikku matosta tai tuosta pystystä, mutta näin ensimmäinen jakso on ohi ja mennään arvontaan. Ei siinä paljon tapahtunut. Ei siinä mitään ollut. Noin lyhyillä käsillä ei kyllä pysty kovin isoja otteita ottamaan. Että molemmat paini kyllä todella tarkasti tuo ensimmäisen jakson ja se oli kyllä odotettavissakin. Alahuikku joutuu ensiksi arvonnassa mattoon ja Bedinadze, georgialainen tummakulma, pääsee yrittämään ensin pistesuorituksia. Aika ylös napsahtaa tuo ote ja väki vahvasti kyllä vyöryttää hyvin georgialainen ensimmäiset kaksi pistettä. Ei siinä ollut paljon Jarkolla vastaan panemista. Jäi todella tiukkaa ote tuohon rintakehän kohdalle ja onneksi tilanne siitä sitten purkautuu ja Jarkko pääsee omalla vuorollaan sitten yrittämään paria pistettä, mutta tuossa ei ollut kyllä mitään mahdollisuuksia puolustautua. Näin näytti georgialainen, että taitoa ja voimia kyllä riittää. Näin on viimeinen puoliminuuttinen käynnistymässä ja tasapuolisuuden nimissä, niin kuin painisäännöt nykyisin vaativat, niin georgialainen joutuu nyt sitten mattoon. Ja nyt on yli Alahuikulla mahdollisuus omiin pistesuorituksiin. Ei, heittosuoritukseen hän ei pystynyt, hyvin pyörähti siitä georgialainen siitä irti, mutta nyt vyörytyksiin. Kahden pisteen vyörytys pitää saada. Kahden pisteen vyörytys, kun enää 10 sekuntia on jaksoa jäljellä. Nyt se on pakko tulla ja se tulee sieltä. Vyörytys tulee, mutta se on vain yhden pisteen vyörytys, mutta siitä tulee lisää pisteitä Jarkko Alahuikulle. Ei riitä vielä, lisää tarvii. 5 sekuntia on otteluaikaa jäljellä ensimmäiseltä jaksolta ja näin kamppailu päättyy. Ensimmäinen jakso on ohi. Kyllä, ja georgialaisella on kahden pisteen suoritus. Jarkko ei kahdella yhden pisteen suorituksella sille pärjää, eli georgialainen vei pisteen 2-2 tämän ensimmäisen jakson. Mutta olipa Alahuikulta kuitenkin erinomaisia otteita. No ihan kyllä Jarkko näytti, että hän on kunnossa, mutta tuollaisiin virheisiin, mitä siinä ensimmäisessä puolustautumissa tuli, niin ei ole kyllä varaa. Kaikki jää sitten tämän toisen jakson varaan, ja Alahuikun on se voitettava ja vietävä sitten kamppailu kolmannelle jaksolle. Valmentaja parivaljakko Lindgren Virtanen antaa kyllä tulikeven katkuisia ohjeita ja psyykkaavat suojattiaan viime kevään pronssimitalistia Euroopan mestaruuskisoista Sofiasta. Nyt toivottavasti siihen iskuun, että toinen jakso ja sitten tietysti se kolmas jakso pitää Alahuikun voittaa, jos meinaa koko kamppailun hoidella. Kaikki valmista toiseen jaksoon. Ensimmäinen jakso siis tasapisteen 2-2 georgialaiselle. Ja näin nyt georgialainenkin tulee pikkusen kovemmin tähän toiselle jaksolle kuin ensimmäiselle. Tunnustelevaa kuitenkin. Kamppailu on ensimmäinen 10 sekuntia on painittu ja nyt Georgian kulma saa pientä huomautusta. Joo, siellä oli vähän ylimääräisiä valmentajia, niin sieltä annettiin lähdöt. Että todella tiukkaa nykyään. Yksi valmentaja vaan saa olla jaksojen aikana ja sitten tauolle saa tulla toinen auttamaan tuonne huoltotoimiin. 20 sekuntia on painittu ja vielä pistesuorituksia ei ole saatu aikaan ja 30 sekuntia täyttyy nyt ja tasaisesti mennään ja minuuttihan tässä väännetään sitten ja pyritään tätä pystypainista pisteitä tekemään, jonka jälkeen mennään arvontaan. 20 sekuntia vielä jäljellä ja kyllä molemmat painijat, niin Jarkko Alahuikku kun David Bedinadzekin, tietävät, että tässä ei auta hötkyillä, vaan ratkaisua pitää yrittää sitten mattovuorojen aikana. Viimeinen 10 sekuntinen on jo kulussa ja viimeiset sekunnit ja hetkisen kuluttua mattotuomarin pilli soi ja näin se tapahtuu. 0-0 ovat numerot ja mennään jälleen arvontaan.
kaksi edellistä suomalaisottelua on päättynyt tappioon, eli Juha Hiltunen hävii Justin Lesterille 2-0 ja samoin numeroin sitten Ville Käki saksalaiselle Florian Krusinsille. Alahuikku häviää tuon arvonnan, georgialainen pääsee jälleen ensiksi yrittämään mattosuorituksia. Nyt ote ei ole niin hyvä kuin ensimmäisellä jaksolla. Rajusti Juha Virtanen antaa ohjeita. No, ylös se nousee, nyt nousee käsiin ja nyt nousee käsiin ja siitä pääsee alahuikku pois alta. Ja nyt kun hän kestää tuon viimeiset 10 sekuntia, niin hän on saanut arvokkaan puolustuspisteen. Georgialainen ei pystynyt tekemään pistettä matosta, joten alahuikku muutamalla sekunnilla varmistaa itselleen puolustuspisteen tällä toisella jaksolla. Ohjeet ovat ainakin rajut. No kyllä, nyt on pakko ottaa se yksi piste, eli tämä ei vielä auta Jarkkoa tässä jaksovoittoon. Yksi piste on pystyttävä tekemään, muuten Georgia vie tällä räkäisellä 1-1 voitolla tämä jakso. Varmasti nyt ei... Alahuikku lähtee hyvin omalle mattovuorelle ja georgialainen on päästä alta poissa, mutta alahuikku painostaa rajusti ja nyt ei mene vyörytys, ei mene, jalkaa käyttää mielestäni georgialainen, mutta ei ole tuomari ajan tasalla ja alahuikku vyöryttää, ottaa pisteen, näyttää, että piste tulee ja georgialainen painaa alahuikkua rajusti mattoon, saa pisteen, on saamassa pisteen ja nyt mennään kolmannelle jaksolle. Katsotaan nyt, miten tuomarit nuo lopulliset pisteet antavat. Varmistetaan pisteet. Kyllä ne menevät niin, että Jarkko Alahuikku voittaa, kun voittaakin tämän toisen jakson. Kylläpä meni täpärälle siinä georgialaisen taakse. Meni yli ajalle ja Jarkko 1-1 voitti tuon toisen jakson. Ja nyt kyllä georgialaista harmittaa. Toivottavasti hän ei onnistu nollaamaan tilannetta tässä seuraavalla tauolla. Ja tilanne on täysin tasavertainen. Molemmilla ottelijoilla on yhtä hyvät mahdollisuudet voittaa tämä ottelu. Tämä on hyvä osoitus siitä, tämän ottelun raju tasaisuus, että alahuikku on kyllä iskussa. Pedinatse, maailmanmestaruuskisojen hopeamitalisti, on ollut Euroopan mestaruuskisoissa 2 kertaa mitaleilla, joten kova kundi siinä on alahuikulla vastassa. No kyllä Jarkko on jo vuosia kuulunut tähän samaan tiimiin. Loukkaantumiset on tuottanut hänelle ongelmia viime vuosina, mutta nyt on viimeinen vuosi ollut erittäin hyvää harjoittelua ja Jarkko on siinä aivan terävimmän kärjen tuntumassa, mutta marginaalit on niin pieniä, että katsotaan, miten tässä ottelussa käy. Kolmas jakso käynnistyy. 2 jaksoa siis tasoin alahuikun ja sen välisessä kamppailussa. Ja kolmas jakso sitten ratkaisee, kumpi tämän ottelun vie ja jatkaa eteenpäin näissä paineissa. Hyvin tulee Pedinatse siihen, mutta ei saa painettua alahuikkua mattoon, ei saa siinä pistettä. 20 sekuntia, 25 sekuntia on painittu hetkisen kuluttua ja näin alahuikku pääsee tuolta pahoista pinteistä pois, mutta erittäin terävästi tulee georgialainen, 0,5 minuuttia painittu ja hyvin hyökkää georgialainen koko ajan. Aika pahoja horjutuksia georgialaisilta. Jarkko oli siinä jo vähän helisemässä. Vieläkin tulee georgialainen. Erittäin hyvin tulee georgialainen. Vielä 10 sekuntia pitää kestää pystyssä. Ei saa antaa pistettä. Pitää pysyä pystyssä. Ja georgialainen on tullut erittäin terävästi tälle kolmannelle jaksolle ja nimenomaan tälle pystypainiosuudelle. Nyt kuitenkin pilli soi ja mennään arvontaan. No nyt, ja nyt tällä kertaa taisi Jarkolle käydä tämä arpa tässä, että nyt sitten Jarkko pääsee ensiksi yrittämään tuolta matosta ja tekemään pisteitä. Että tässä on kyllä nyt on voitoavaimet käsissä, mutta siitä huolimatta pitää olla vielä minuutti äärettömän kovana. Niin, ja pitää muistaa se oma mattopuolustus. Siinä ei pidä antaa sitten georgialaisille pisteitä. Ja näin Jarkko Alahuikku, 27-vuotias Ilma Jokinen, pääsee ensiksi päälle, ei lähde juntaotteeseen ja hyvin puolustaa nyt. Georgialainen roikkuu kädessä. Jarkko ei tahdo saada otetta sieltä vyötäisiltä eikä rintakesän alta. No nyt saa alahuikku kädet sinne georgialaisen vatsan alle. Ja nyt 10 sekuntia on enää, huutaa Juha Virtanen, mutta aika poikki näyttää olevan alahuikku. Ja georgialainen taitaa saada sen puolustuspisteen. Kyllä se tulee sieltä. Kyllä, mutta nyt kaikki kulminoituu Jarkon omaan puolustusvuoroon. Jos hän tekee sen puhtaasti, onnistuu puolustuksessaan, niin silloin hän voittaa tämän ottelun.
mikäli georgialainen tekee pisteitä, niin sitten ottelu menee georgialaiselle. Jaksot ovat siis 1-1 ja tähän puolustustilanteeseen ratkeaa tämä ottelu. Alahuikku pääsee pudottautumaan ensin mattoon. Vielä 20 sekuntia. Alahuikku on nousta. Nousee 20 senttiä matosta, mutta painuu takaisin mattoon. Vyörytys ei vielä lähde. Ilma Jokinen taistelee ja nyt pystyy vyöryttämään. Pystyy georgialainen vyöryttämään. Voi pahattu. Oli vielä 10 sekuntia ottelua jäljellä ja georgialainen saa vyörytyksellä pisteet. Ja ikävä kyllä tässä tämä ottelu ratkesi. Kyllä eteenpäin erikoisella sidonnalla otti georgialainen tämän pisteen, eli todella erikoinen oli se pyörityksen suunta ja se meni Jarkon puolustuspisteiden yli ja hän ei siinä mahtanut mitään. Valmentajat kovasti protestoi tästä, että siinä oli niin kuin jalalla autettiin tätä sääntöjen vastaista tätä liikettä, mutta tuomaristo ei tätä havainnut ja ottelu on sillä selvä. Näin on kamppailu päättynyt. Jarkko Alahuikku on hävinnyt David Bedinatselle jaksoin 2-1, mutta nyt Alahuikun toiveet on se, että hän tuo Bedinatse menisi finaaliin asti, jolleen Alahuikulla säilyisi mahdollisuus keräilyjen kautta päästä jatkoon. Jarkko Alahuikku, annoit aikamoiset sydämen tykytykset tuossa ottelussa David Bedinatsia vastaan, mutta se taipui kuin taipuikin sitten georgialaiselle. Mitä siinä olisi tarvinnut lopussa vielä tehdä, että ei georgialainen olisi päässyt pisteiden makuun? Joo, se oli kova ottelu ja kyllä georgialaisen vahvuudet oli tiedos, mutta en tiedä. Kaveri oli tällä kertaa parempi. No, mikä siinä lopussa kaiken kaikkiaan mielestäsi ratkaisi sen ottelun, että hän sai ne pisteet? No kaveri pääsi vyöryttämään, se on hyvä vyöryttäjä ja käytti niitä parhaita aseita ja mä en pystynyt puolustautumaan. Miten kaiken kaikkiaan pystyit valmistautumaan otteluun? Oliko kaikki ihan niin sanotusti timmingissä kuin vaan voi olla? Joo, ei ollut mitään ongelmaa, että kyllä mä olin kunnossa. Ei. Kaveri oli ihan sarjan niin kuin kärkipäästä ja aivan maailman eliittiä, että marginaalit oli pienet ja tällä kertaa tuli turpaan sitten. Vaikutat selkeästi harmistuneelta, se on luonnollista tällaisen tappion jälkeen, mutta Bedinatse saattaa hyvinkin olla finaalimiehiä. Joo, ainakin se oli vuosi sitten EMS ja MMS 2, että miksei se menisi nytkin finaaliin, että pitää opetella georgiaksi muutama kannustushuuto ja huutaa se finaaliin, niin ehkä sota jatkuu vielä. Niin, eikö nyt kannattaisi kääntää tämä murheellinen olotila taas sinne myönteisemmäksi ja ladata sitten mahdollisiin jatko-otteluihin? Joo, totta kai jos matsit jatkuu, niin uusi lataus löytyy. Että totta kai tappio aina vetää mielen matalaksi, ei sille voi mitään, kun aina lähdetään matsia voittamaan. Kyllä nyt ei tämä hyvältä tunnu. Eli voimat ja tällaiset asiat oli kunnossa, vaikka joudutkin mielestäni eilen painonpudotuksessa aika koville. Joo, mä olin tänään ihan aika lailla täysin palautunut, että kyllä mä olin ihan, ei mitään pistetä sen piikkiin, että mä olin ihan kunnossa, mutta en pärjännyt. Ja menemme todella kiihkeään kamppailuun sarjassa 55 kiloa. Ensimmäisellä kierroksella kohtaavat Azerbaidžani Rousan Bayramov ja Armenian Robert Amonian. Ja molemmat miehet ovat Euroopan mestareita, Bayramov tältä vuodelta ja armenialainen viime vuodelta. Ja todella kiihkeänä ottelu on alkanut. Armenialainen johtaa 3-0, kun 1.5 minuuttia on ensimmäistä jaksoa painittu. Hänellä on vielä mattovuoro, eli hän on erittäin vahvoilla tämän ensimmäisen jakson voittoon. Siinä vyörytysotetta hakee armenialainen. Hän ei kannata riskeerata enää otteita millään tavalla, että hän on kuitenkin voittamassa tätä jaksoa ilman lisäpisteitäkin. Ja tämmöisiä näennäisiä yrityksiä viimeiset sekunnit tästä ensimmäisestä jaksosta kuluu. Ja näin armenialainen vie tämän erittäin kiihkeästi alkaneen ottelun ensimmäisen jakson. Ja siellä valmentaja Levon Tšulfalakian, Söylin olympiavoittaja, Tapio Sipilän kova kilpakumppani, antaa tiukkaa ohjetta ja vähän
happea armeenialaiselle ja ohjeet varmasti ovat tiukat siitä, että jatketaan tällä samalla voitokkaalla linjalla. Ottelijalla on puoli minuuttia aikaa tuossa palautua ja saada valmentajilta ohjeet ja sen jälkeen pisteet pistetään nollille ja lähdetään painimaan uudesta jaksovoitosta. Aika lailla sormiin siinä käydään kiinni tässä käsipainissa ja armeenialainen selkeästi hakee sellaisia puikkauksen paikkoja tuolta matalalta alhaalta ja haluaisi painia irtonaisemmin ja taas aseri pyrkii sitomaan armeenialaisen käsiä. Aika lyhyttä miekkailua tällä hetkellä, kun reilu puoli minuuttia tätä toisen jakson pystypainiosuutta on painittu ja minkälaisiin riskeihin pistesuorituksen hakuihin tässä ei ole kyllä pyrittykään. Siinä sinistä huomautettiin, että päätä ylemmäksi täytyy pyrkiä avoimeen painiasentoon. Ja nyt armeenialainen pyrkikin siinä hetken aikaa käden ulkopuolelta, mutta ei siitä mitään valmista tullut. Ja näin minuutti täyttyy aivan juuri. Sininen Armenian Ammonian on arvonnan voittaja, siksi hän saa ensiksi vastustajansa mattoon alle ja nyt sitten junttasidonnalla lähdetään liikkeelle. Siinä kaksi kertaa armeenialainen ylitti tuon keskilinjan, mitä jalka ei saa ylittää. Ja näin varoitus ja piste. Ja pystystä jatkuu ottelu siinä. Se oli piste. Hän nyt sai selvä hallinnan tähän toiseen jaksoon, mutta nyt armeenialainen yrittää todella tiukasti päästä sinne otteisiin. Ja tämän näköistä pystypainia tietysti olisi kiva nähdä tuolla aina ensimmäisenkin minuutin aikana. Todella tiukkaa on siinä armeenialaisen hyökkäys ajoittain, mutta ei aserilla mitään välisestä hätää ole. Ja näinhän saa tuolta toisen pisteen vielä puolustautumisesta ja johtaa nyt 2-0. Ja armeenialainen joutuu alle mattoon, eli hänellä on kyllä todella vaikea tilanne tämän toisen jakson osalta. Ja polvisidonnalla aseri yrittää varmistaa sen, ettei armeenialainen pääse karkaamaan tuolta matosta. Ja vielä on huomautettavaa siinä mattotuomarilla armeenialaisen asennosta. Mutta eiköhän tässä pian päästä alkuun. Lisäpisteitä ottaa siinä vielä Bayramov. Hän johtaa nyt jo 3-0 tätä toista jaksoa ja tulee kyllä näillä pisteillä voittamaan tämän toisen jakson enää 4 sekuntia aikaa. Ja näin toisen jakson voittaja on Rousan Bayramov Azerbaidžan ja jaksot ovat 1-1 ja kaikki on mahdollista. Siellä on nyt Azerbaidžanin kulmalla annetaan kyllä tiukasti ohjeita ja Levon Zulfalakiani antaa sellaista herätystä nyt painijalleen, että kolmas jakso on pystyttävä todella painimaan sillä tasolla, mitä ensimmäinen jakso, jos mielii tämä ottelu voittaa. Vielä tuomari antoi tiukasti siinä ohjeita ja kolmas jakso käynnistyi.
jos Armenian valmentaja Zulfalakianin ohjeet ovat menneet läpi, niin kyllä sieltä nyt sitten Amoyan tulee aivan erilaisella tempolla tähän kolmanteen jaksoon, mutta aika varovainen alku on jälleen hänellä ollut, että ei kuitenkaan uskalla riskeerata, pisteiden menetys olisi kohtalokasta tässä vaiheessa. Käsivetoa sieltä haki Amoyan ja täytyy sanoa, että Bayramo vielä ei ole tehnyt yhtään aloitetta. Nyt pieni semmoinen ajatus, että voisi pudottaa sieltä sylille, mutta sekin jäi vain ajatukseksi. Reilu puoli minuuttia on painittu ja erittäin tarkkaa on vielä tämä pystypaini. Nyt vasemmalla kädellään pääsee alta sieltä armeenialainen, mutta heti puikki yrityksellä kuittaa Aseri tämän tilanteen. Enää muutama sekunti pystypainiosuutta jäljellä ja jälleen mennään mattoon ratkaisemaan tämän kolmannen jakson ja samalla koko ottelun voittaja. Ja sininen siellä voittaja, eli Amoyan Armeniasta voittaa arvonnan. Ja hän saa pienen edun tässä, mikäli suorituspisteitä kummallekaan painijalle ei tule näiden mattojaksojen aikana, niin silloin Robert Amoyan on voittaja tässä. Ja Amoyan ei ymmärrä millään sitä, että hänen jalkansa menee yli viivan, mutta tällä kertaa mattotuomari päästi kuitenkin ottelun alkuun ja vyörytysotteeksi siellä vaihtoi Amoyan ja nyt on kriittiset hetket, tuleeko sieltä kunnon startti. Sivusta haetaan takavyönostoa, siinä on mahdollisuus myös vyörytykseen yli, tiukasti tuodaan jalkaa sisään ja nouseehan sieltä vastustaja ja taitto siltaan, 3 pistettä. Se oli kyllä teknisesti ja hallittua painia, täytyy sanoa siinä, että Amoyan otti takavyönoston tuolta sivulta, lähti nostamaan tiukasti ylöspäin, vaistomaisesti Aseri kääntyi vastaan siinä ja Bayramo selkäpuoli kääntyi mattoon päin ja hänet pudotettiin siitä suoraan siltä tilanteeseen. Todella upeat tekniset pisteet ja nyt Bayramovin on onnistuttava seuraavassa suorituksessaan, mikäli hän mieli tämän ottelun voittaa. Juntta nousee kyllä! Näillä 3-3 pisteillä, mikäli ottelu päättyy, viimeiset 15 sekuntia jäljellä, Azerbaidžanin Bayramo voittaa tämän ottelun. Hänellä on viimeisenä tehty tämä 3 pisteen suoritus ja se riittää hänelle. Tulee todella kiihkeät viimeiset 10 sekuntia. Vieläkö Amoyanilta löytyy paukkuja tehdä pisteitä, millä hän voisi voittaa tämän jakson. 1 piste olisi pakko tehdä. Näin ottelu päättyy. Ja voittaja on Bayramo. Roisan Bayramo, tämän vuoden Euroopan mestari, voittaa tämän ottelun äärimmäisen tiukasti ja jatkaa siitä kohti mitalliotteluita. Valttimme tänään on ollut 60-kiloisten sarjan Jarkko Alahuikku. Alahuikku hävisi ensimmäisellä kierroksella kovalle georgialaiselle David Peridatselle jaksoin 1-2. Ensimmäinen väännettiin tasan 2-2, toisen suomalainen voitti 2-0, mutta hävisi ratkaisevan kolmannen sitten puolestaan 0-3. Mutta nyt meillä on loistava tilaisuus katsoa, mitä on tapahtunut aamupainien jälkeen. David Peridatse on nimittäin selviytynyt 60-kiloisten sarjan loppuotteluun, ja sehän tarkoittaa sitä, että Suomen alahuikku on mukana vielä keräilyotteluissa. Niitä Bakussa ovat seuranneet Pertti Tapola ja Pasi Sarkkinen. Ilmajokiselle Jarkko Alahuikulle järjestyi kuin järjestyikin vielä jatkomahdollisuus tässä sarjassa 60 kiloa, kun hänet voittanut georgialainen David Peridatse meni aina finaaliin asti, jossa georgialainen kohtaa sitten Japanin Makoto Sasamoton, mutta näin.
näiden sääntöjen mukaan, kun finaaliin pääsijälle häviää alkukierroksilla, niin pääsee keräilyotteluihin. Ja näissä Alahuikku nyt on, ja vastassa hänellä kreikkalainen Christos Gigas. Bedinatse voitti toisella kierroksella Gigaksen ja ensimmäisellä kierroksella Jarkko Alahuikun. Ilmajokinen painii punaisissa ja kreikkalainen sinisissä trikoissa. Puoli minuuttia on painettu ja tunnustelevaa on. Aika tarkasti on lähdetty liikkeelle. Gigas on kova kätinen ja kokenut painia jo kerran urallaan. EM:stä mitalinkin ottanut, mutta ei ole kyllä kunto-ominaisuuksiltaan mikään paras mahdollinen, että vauhdinpitokin voisi kannattaa tässä. 45 sekuntia on painittu ja tosiaan Gigas on samaa ikäluokkaa, pari vuotta jopa vanhempi kuin Alahuikku, ja sinne yrittää vyötäisillä Alahuikku hetkeksi hakea otetta ja puikata, mutta ei onnistu, ensimmäinen minuutti täyttyy, näin se on painittu, ja nyt sitten kun pystystä ei pisteitä tullut, niin arvalla ratkaistaan, kumpi menee ensiksi mattoon. Arvan voitti kreikkalainen Gigas ja näin. Ilmajokelainen Jarkko Alahuikku, Euroopan mestaruus, pronssimitalia keväällä Sofiasta saalistanut suomalaispainija, joutuu ensiksi alle. Ja näin sitten haetaan tuota parterreasentoa. Gigas päällä ja Alahuikku matossa ja näin. Gigas nappaa nopeasti vyötäisiltä, mutta Alahuikku kääntää kreikkalaisen alleen ja pääsee päälle. Ottaa komeasti avauspisteet ja kaksi kappaletta. Oli todella hyvä passaus. Jarkko näytti jo hetken, että jää siinä syliin, mutta kääntyi erittäin hyvin ja passasi suoraan siltaan kreikkalaisen. Oli lähellä saada jopa pysäytettyä sinne paremminkin, mutta kaksi pistettä oli aivan tuomarilta oikea ratkaisu tässä tilanteessa. Jatkossa kreikkalainen tulee alta pois ja puolitoista minuuttia on painittu. Ja kun Alahuikku on saalistanut pisteitä, niin kaksi kappaletta, niin nyt häntä ei mattoa vielä pistetä. Ja nyt sinne joutuu sitten kreikkalainen. Niin, Jarkko saa tästä puhtaasta puolustuksesta vielä kolmannen pisteen. Ja nyt on kyllä ensimmäinen jakso hyvässä tilanteessa, kun vaan aloitus päästään suosiolla tuosta. Ja näin kreikkalainen tulikin siitä välittömästi pystyyn ja pysty painilla nyt pitäisi pystyä puoli minuuttia pysymään matolla. Kyllä, nimittäin kreikkalainen tulee saamaan tästä puolustuspisteen, jos ei muita pisteitä tee. Hyvältä näyttää Alahuikun tilanne tällä hetkellä. Ensimmäinen jakso on tulossa Ilmajokisille. Vielä 10 sekuntia on painiaikaa jäljellä ensimmäiseltä jaksolta. Ja Alahuikku asennossa, ei anna kreikkalaisen ahdistaa viimeiset sekunnit, mutta kreikkalainen ottaa pakkia. Ja näin, pilli soi. Ensimmäinen jakso on ohi. Jarkko oli siinä kyllä todella hyvin hereillä ja toivottavasti se jatkuukin. Että toisaalta tietysti käytti vastustajan liikkeen hyväksi, että sellaiseen taktiikkaan ei voi laskea, että toista kertaa semmoinen mahdollisuus välttämättä syntyisi. Että ehkä vielä oma aktiivisuutta voisi toisella jaksolla lisätä, niin suoraan 2-0 voitto olisi tästä erittäin kovaa valuuttaa. Ja siitä sitten lisää näitä keräilyotteluita. Edellisissä Euroopan mestaruuskisoissahan Jarkko Alahuikku eteni juuri tällä tavalla keräilyotteluiden kautta sinne pronssiotteluun asti ja hoiti vielä sen pronssiottelunkin ja otti itselleen uransa ensimmäisen arvokisan mitalin. Se oli pronssinen ja nyt kun tämän Gigaksen jälkeen kukistaisi vielä Pohjois-Korean Song Il-hoon, niin sen jälkeen olisi olympiapaikka tienattu. Ja pronssiottelupaikka tietysti ja vielä mahdollisuus mitalikantaan täälläkin MM-tasolla. Ja näin käynnistyy sitten tuo toinen jakso. Ensimmäisen voitti Alahuikku pisteen 2-1. Ja nyt kreikkalaisella on pakko sillä lailla työ painaa Alahuikusta pisteitä, jotta hän pystyisi voittamaan tämän toisen jakson ja viemään ottelun kolmanteen jaksoon. Näinhän painisäännöt nykyisin menevät. Pitää voittaa kaksi jaksoa vähintään. Ja jos kahden jakson jälkeen ollaan tasan 1-1, niin silloin kolmannessa jaksossa ratkaisu tapahtuu. Puoli minuuttia painittu toista jaksoa, mitään ihmeitä ei ole tapahtunut. Joo, Gigas pyrkii tuommoisia lyömään vähän käsiä sisään tuonne Jarkon kainaloitteen alle, mutta Jarkko aika hyvin säilyttää oman tyylinsä ja asentonsa. Nyt ei kannattaisi mennä noihin heilutuksiin liikaa mukaan, ettei vaan tule turhaa kyljet aukeaa. Ja näin näyttää tämänkin minuutti täyttyvän. Viimeinen 5-sekunttinen tästä ensimmäisestä minuutista on hetkisen kuluttua täynnä. Ja nyt vain odotellaan pillinääntä ja sieltähän se tulee mattotuomarilta ja näin. Sitten jälleen arvan heittoon mennään ja sieltä jälleen kreikkalainen Christos Gigas ensimmäisen jakson tapaan voittaa tämän ensimmäisen
tai tämän arvonnan, ja Alahuikku joutuu ensiksi mattoon, ja numerot ovat tietysti 0-0. Muistetaan, että Alahuikku voitti ensimmäisen jakson 2-1, ja hän tällä hetkellä hallitsee sitä kamppailua. Nyt varoitetaan kreikkalaista jo tuossa allepanotilanteessa. Nyt sitten hän pyrkii vyötäisiltä otteeseen, mutta hyvin sulkee nyt Alahuikku niin sanotusti kupeet. Ei ole kreikkalainen päässyt juuri minkäänlaisiin otteisiin. Vielä 15 sekuntia, kun kestää Alahuikku, niin hän varmistaa itselleen tästä puolustuspisteen. Hyvin liikkuu edelleenkin Ilmajokinen. Ei pääse kreikkalainen otteisiin vielä, kun 5 sekuntia kestät matossa, niin puolustuspisteet ovat käsillä. 2 ja näin. Ei saa kreikkalainen pistettä. Erittäin arvokas, hyvä puolustus Alahuikulta. Joo, Jarkko sulki ensin niin kauan kuin oli mahdollista, ja sitten kun vastustaja pääsi otteeseen, niin sillä pienellä häirinnällä esti kreikkalaisen startit siinä. Ja nyt on tietysti pakko tehdä itse pisteitä, mutta yksikin piste riittää tässä suoraan jaksoon ja otteluvoittoon. Että Jarkko tietää kyllä tilanteen. Kyllä, ja heti Alahuikku nappaa vyötä siltä kiinni, mutta kreikkalainen saa puolustettua itsensä mattoon. Nyt on pakko tehdä se piste, nimittäin se jälkimmäinen piste ratkeaa. Hyvin lähtee vyörytys ja sieltä se menee yli. Erittäin hieno 2 pisteen vyörytys Jarkko Alahuikulle ja hyvältä näyttää. Oli hyvä, jaloilla lähti hyvä vahva startti ja paine tuonne selkään. Ja nyt kreikkalainen tulee varmasti 10 sekuntia kovaa, mutta kyllä Jarkko varmasti tämä kestää tämän tilanteen ja painii vahvasti loppuun. 5 sekuntia vielä. Ja viimeiset sekunnit käynnissä. Alahuikku johtaa pistein 3-0 jaksoa. Samalla summeri soi. Jarkko Alahuikku on aloittanut nämä keräilyottelut erinomaisesti. Suora jaksoin 2-0 voitto kreikkalaisesta Christos Kikasista. Loistavaa painia Jarkolta. Toivottavasti vire jatkuu. Kun voitto kreikkalaisesta ensimmäisessä keräilyottelussa. Pertti Tapola ja Pasi Sarkkinen selostivat paikan päältä sitä ottelua. Ja nyt saamme vielä hieman tunnelmakuvaa myöskin seuraavasta keräilyottelusta. Jarkko Alahuikku punaisessa painitrikossa ottaa mittaa Song Il-hoosta pohjoiskorealaisesta. Ja panoksena on paitsi pääsy pronssikamppailuun, myöskin paikan varmistaminen Pekingin olympialaisiin. Janne Koivulan asiantuntijana täällä Pasilan studiossa, miten todennäköisesti etukäteen sinä pidit Alahuikun voiton mahdollisuuksia pohjoiskorealaista vastaan? No molemmat on raivannut tiensä aika pitkälle jo ja täytyy olla hyvä painija, mutta uskoin Alahuikkuun koko ajan. Ja se on kyllä kannattanut. Tässä painitaan ensimmäistä pystypaini-osuutta täyteen minuuttiin saakka ja siellä kumpikaan ei pistesuorituksiin pääse ja Alahuikku katsoo tarkasti vastustajansa silmiin. Mennään kohta arvontaan ja sen myötä ensimmäisen jakson ratkaisuja kohden. Tuon arvonnan voittaa lopulta suomalainen, punainen tulee näkyviin ja tämä tarkoittaa sitä, että Alahuikku pääsee tässä ensimmäisellä jaksolla yrittämään avauspisteitä. Ja kun tuo ottelu tuosta etenee ja meillä kuvat Azerbaidžanista vähenee, niin nyt voidaan jo kertoa, että Jarkko Alahuikku voittaa tämän ensimmäisen jakson pistein 4-2. Se antaa hänelle aikamoisen edun mentäessä toiselle jaksolle ja siinä suomalainen on lopulta parempi lukemin 3-0. Näin tämä kamppailu pronssimitaliotteluun pääsystä menee suomalaisittain mainiosti ja Alahuikku varmistaa samalla myöskin paikan sinne Pekingin olympialaisiin. Ja tiukka on tuo ote myöskin tuosta vyötäisiltä lyhyesti. Janne Koivula, miten hienona pidät vyörytystä ja toisaalta Pekingin paikkaa? No vyörytys oli väkevä ja Pekingin paikka on tietysti näiden kisojen joka painijalla se päätähtäin. Ja jos mitalli tulee, niin se on sitten plussaa.
Jokinen, 27-vuotias Jarkko Alahuikku on elämänsä ottelussa, nimittäin panoksena tässä kamppailussa romanialaista Eusebio Diogunuuta vastaan on ei enempää eikä vähempää kuin maailmanmestaruus, pronssimitali. Ensimmäinen minuutti painittu, mitään ei ole matolla tapahtunut, mennään arvontaan ja niin siinä käy, että Jarkko Alahuikku joutuu ensiksi mattoon. Romanialainen on todellinen juntta-spesialisti ja viime kevään EM-kilpailuissa Jarkko hävisi, ainoan tappio tuli nimenomaan tälle romanialaiselle ja siellähän juntalla ratkaisi tämän ottelun, että nyt Jarkon puolustus ratkaisee todella paljon. Vielä ei oikein kunnon yrityksiin ole päästy. Diogunuu lähtee hakemaan junttaa ja näin saa. Romanialainen saa pisteet siitä, että no se ei vielä ole mennyt läpi. Tuo mattotuomarin näyttämät pisteet romanialaiselle, kun Alahuikku mattotuomarin mielestä vetkuttelee matossa eikä ole tarpeeksi nopeasti parterre-asennossa. Joo, siinä Jarkko pikkusen liikkui kyllä, mutta ei tullut vielä varoitusta. Nyt katsotaan. Mattotuomari aloittaa uudelleen tilanteen, että ei vielä mitään ei tapahtunut kuitenkaan onneksi. Kyllä, mattotuomari tarjosi kuitenkin romanialaiselle varoitusta ja ei nyt onnistu millään tuo lähtö, ei sitten millään. Nyt oli jo romanialainen liian hätäinen ja nyt lähdetään liikkeelle ja ei. Ja jälleen mattotuomari näyttää varoitusta Alahuikulle ja pisteitä romanialaiselle, mutta vielä ei. Kyllä se meni, nyt se meni läpi. No mutta kyllä siinä romanialainen työnsi polvella Jarkkoa aivan selvästi, että oli aika outo ratkaisu tuossa, että mattotuomari oli urautunut siihen, että Alahuikku on se virheen tekijä ja näin tässä nyt kävi. Ja romanialainen pääsee sitten yrittämään jatkossa kunnolla näitä pisteitä. Ensimmäiset pisteet romanialaisille tulivat siis varoituksella. Eli Alahuikku ei mattotuomarin mielestä ollut tarpeeksi kauan paikoillaan tuossa alhaalla parterre-asennossa. Ja näin siinä vain kävi. Suomalainen on tappiolla 0-2 tässä ottelussa, jossa siis panoksena pronssimitali maailmanmestaruuskisoista. Olympiapaikan Alahuikku on jo hommannut, mutta nyt haetaan sitten vähän kirkastusta tälle hyvälle suoritukselle. Ensimmäinen puoliminuuttinen matossa ei tuottanut lisäpisteitä ja nyt on Alahuikun vuoro yrittää pisteitä matosta. Diogunuu on jo siellä valmiina. 2-0 ovat romanialaisen johtonumerot ja Alahuikku ottaa hyvän otteen. Hyvä junttaotte oli vyötäisiltä, mutta se ei tuottanut pisteitä ja niin hän joutuu purkamaan tuon otteen ja hakemaan vyörytyksellä pisteitä. Hyvin liikkuu kuitenkin romanialainen matossa. Vielä 15 sekuntia on Alahuikulla pisteiden tekoaikaa. Hyvää taistelua, mutta ei pisteitä vielä. 2-0 ovat numerot romanialaiselle ja viimeinen 10 sekuntia käynnistyy. Alahuikku ottaa nostolla, mutta ei. Siihen mätkähtää romanialainen maton pintaan. Viimeiset sekunnit ei auta. Tässä mennään matolta pois ja sekunti jää. Alahuikku saa siitä pisteen, kun pystyy painostamaan vastustajan pois matolta. Tarkistetaan vielä, että menevätkö pisteet läpi. Mattotuomari niitä esitti kyllä, yhden pisteen Alahuikku saa, mutta se ei tässä paljon auta. Ensimmäisen jakson Alahuikku häviää 1-2 romanialaiselle Eusebio Diogunuulle. Kyllä oli harmittava tuo tilanne tuossa maton pinnassa ja laiha lohtu tuo yksi piste tuossa, että se ei kyllä tässä tilanteessa auttanut mitään, mutta nyt Jarkon täytyy ottaa selkeästi terävempi linja tuohon ja lähteä tiukemmin hakemaan vaan suorituksia, että pienet on erot, mutta nyt Jarkon täytyy petrata hieman. Se tietysti harmittaa aina, kun vastustaja saa varoituksella niitä pisteitä, eikä kunnon suorituksia ottelussa nähdä. Ja niitä ei nähty tässä ottelussa ensimmäisellä jaksolla kuin Jarkko Alahuikun tekemänä, joten espanjalaiselle, tietysti romanialaiselle nuo pisteet tulivat varoituksen myötä. Ensimmäinen jakso siis Romanian Eusebio Diogunuulle ja nyt toinen jakso lähtee liikkeelle. Ensimmäinen minuutti mennään siis pystypainia, jos ei pisteitä synny tällä pystypainiosuudella. Sen jälkeen lähdetään arvontaan. Kovaa käsipainia pojat käyvät, kädet käyvät siellä alla ja Alahuikku painaa väkisin olkapartensa vastakkain romanialaista, mutta siitä ei ole mahdollisuuksia pisteiden tekoon eikä kiepsahtamaan romanialaisen taakse. Parikymmentä sekuntia menty ja mitään ei vielä pystystä ole tapahtunut. Joo, mutta selvästi tiukemmin Jarkko on mennyt nyt tuohon käsipainiin mukaan ja katsoo sieltä käsivedon paikkaa, mutta kyllä romanialainen tuntuu tietävän tuo Jarkon vahvan käsivedon, että ei hän anna sille tilaa. 20 sekuntia on vielä aikaa tehdä pystystä pisteitä.
ei tunnu tulevan niitä, mutta hyvin menee alahuikku koko ajan kohti romanialaista Eusebio Diaconuta, joka on siis Euroopan mestari kevään Sofian EM-paineista. Ja näissä paineissahan alahuikku otti niissä paineissa pronssia, ja näin minuutti on painittu, ja niin mattotuomarilla kädessään tuo toiselta puolelta sininen, toiselta puolelta punainen oleva laikka, ja niin se on, että sininen tässä voiton arvonnossa vie, ja Jarkko Alahuikku joutuu ensiksi mattoon. Ja nyt Jarkko pysyy hievahtamatta, ja jälleen tapahtuu se sama liike. Jarkko saa huomautuksen nyt jälleen tuosta liikahtamisesta. Hän pakenee tuota, ja jälleen tulee huomautus, mutta nyt romanialaiselle otteeseen pitää mennä nopeasti, ja nyt romanialainen menee, mutta tuomari ei ehdi puhaltamaan pilliin. Kyllä on vaikeuksia nyt mattotuomarilla saada tämä tilanne hallintaansa, ja nyt se tulee, ja romanialainen ei pääse juntta otteeseen, joutuu kääntymään toisinpäin alahuikun päällä. Se oli hyvä asia, ensimmäinen 10 sekuntia hän on vääntänyt, ja mitään ei ole saatu aikaan. Romanialainen on päällä, alahuikku puolustaa tällä hetkellä erittäin hyvin tuota nostoa, kun 10 sekuntia on vielä mahdollisuus Eusebio Diaconulla yrittää pisteitä, ja hyvin, erittäin hyvin puolustaa vielä alahuikku tätä pistettä, ja hänellä on mahdollisuus, ja romaneilla ei saa pistettä tässä, niin kuitata vaikka hyvällä nostolla tuossa omassa mattovuorossaan tilanne. Suomalainen sai siis nyt yhden pisteen, kun puolusti hyvin. Kyllä, nyt onnistui toi puolustus todella hyvin, ja kyllä tilanne on sillä tavalla, että Jarkon täytyy yksi piste pystyä nyt matosta tekemään, että se on aivan selvä homma. Jarkko tietää nyt tilanteen, ja lähtee varmasti riskillä hakemaan sitä yhtä pistettä, jos on tarpeellista. Tasapisteessä siis jälkimmäisen pisteen tehnyt mies. Häntä hyvitetään, mutta romanialainen tulee alta pois. Voi pahattu. Niin siinä meni hyvä mattopuolustus. Ja nyt on alahuikulla enää mahdollisuus ahdistaa romanialainen pois matolta tai saada hänet alleen. Ja niin teki alahuikku kovasti töitä. 15 sekuntia on enää painiaikaa jäljellä. Ja nyt alahuikku tietää, että piste on tehtävä. Se on pakko tehdä. Viimeinen 10 sekuntia tai pronssimitali painuu ja menee Romanian ja käteen jää viides tila. Viimeiset sekunnit. Kyllä tässä vain niin käy, että pronssia ei tällä erää tule. Eusebio Diaconu Romania voittaa sarjan 60 kiloa pronssia, ja Jarkko Alahuikku jää viidenneksi. Jarkko oli hieman huolimaton siinä sidontatilanteessa, ja salaman nopeasti romanialainen nousi alta pois, ja pystypainissa on todella vaikea kovasta miehestä ottaa. Siinä on nyt parikymmentä sekuntia, ja epätoivo hiipii mieleen, että ei löytynyt Jarkolta tällä kertaa sitä terävyyttä, millä mitallia asti olisi menty. Mutta olympiapaikka, sen Ilmajokinen Suomelle hankkinut. No se oli kyllä loistava tulo sieltä. Ensimmäisen ottelun tappion jälkeen hän kokosi itsensä ja tuli sieltä taistelemaan mitallista. Ja se oli upeaa työtä, mutta pikkusen jäi tietysti tästä haljumaku, kun oli kuitenkin mitalli käden ulottuvilla. Jos mennään tuohon pronssiotteluun romanialaista Diaconuta vastaan, niin mikä siinä mattotilanteessa meni vikaan omasta mielestäsi? No en kyllä tehnyt mun mielestä kovin paljon siinä virhettä, että se vaan yritti saada polvea tuonne mun vartaloon kiinni ja sitä omaa junttaansa maton pinnasta nostettua. Että en mä tiedä, se runttasi mut sinne maton pintaan aina, tuomari katsoi, että mä tein koko ajan virhettä. Ei, näin se meni nyt tällä kertaa. Kuinka paljon tollainen latistaa omia otteita, kun ensimmäinen jakso menee vain varoituksilla kaverille? No itse asiassa siinä, se oli 2-0 vasta, kun se oli ollut päällä, että olihan siinä kaikki mahdollisuudet, mutta en pystynyt omaa mattovuoroa hyödyntämään, niin sitten tuli ekan jakson tappio. Olet kärsinyt tälle Diaconulle aika monta tappiota. Kääntyykö se sit lehti, niin kuin sanotaan, olympialaisissa viimeistään? Joo, itse asiassa keväällä tuli vielä pataan aika tylysti siellä Sofiassa ja 5-0-2 jaksoa ja yhden mä sitten voitin, mutta nyt ei saanut ainakaan junttaa enää, että ehkä mä oon vähän lukenut läksyjä. Jos kaiken kaikkiaan ynnäät päivän otteluita, niin mikä oli hyvää ja mikä huonoa? No 2 tappiota, mutta en mä tiedä, aamullakin maailmanmestari laitettiin ahtaalle, niin kyllä se kertoo siitä, että mä olin kunnossa tänään, ja sitten 2 tärkeää ja hyvää voittoa kovassa paikassa, niin yhteenvetona niin ihan kohtalaisen hyvä päivä. Mikä sinut sai syttymään niihin keräilymatseihin, kun alla oli tosiaan tappio lopulta maailmanmestaruuden voittanutta miestä vastaan?
No kyllä siinä olympiatiketti oli niin kuin tarjolla, niin jos ei se sytytä tässä hommassa, niin ei sitten mikään. Missä asioissa mielestäsi niissä keräiluotteluissa olit parhaimmillasi? No ne kaksi oli multa kyllä tosi hyvää ja järkevää matsia sille, että omat vahvuudet mattopainiin pystyin hyödyntämään ja vyöryttämään ja nostamaan, niin ne oli meikäläisen parasta antia kyllä tänään. No mitkä ovat sitten Jarkko Alahuikun ajatukset jatkoa ajatellen? Olympiapaikka on saavutettu, kotoiset EM-kisat ovat vielä keväällä edessä. Joo, tässä on mielenkiintoinen vuositulos ja paljon tehdään töitä, niin kyllä en mä näe mitään syytä, että 10 kuukauden päästä nuo kaksi tappiota olisi käännettävissä ja siellä sinne lähdetään totta kai, pistetään se heti Pekingin tavoitteeksi ja kovaa työtä ja totta kai keväällä Tampereen EM-kisa kiinnostaa ja tuossa on vielä oma Arvo Haavisto-turnauskin parin kuukauden päästä Ilmajoella, Filan kansainvälinen turnaus, niin siellä varmaan isketään sitten seuraavan kerran. 60 kiloisten sarjan loppuottelussa minuutin painin jälkeen tilanne 0-0. Makoto Sasamoton japanilaisen puna-asuisen painijan ja David Beridatsen Georgian miehen välillä. Ja vyörytyksellä ensimmäinen piste, jos se loppuun saakka menee, ja taitaa tulla peräti kaksi, eli Sasamoto hoitaa tässä tilanteessa japanilaista painia ilahduttaen tuon mattopainiosuutensa. Ja sitten on puolustuksen vuoro ja Beridatsella mahdollisuus tasoitukseen, mutta vaaditaan nyt kahden pisteen vyörytys. Ei yksi piste riitä tämän jakson voittoon. Kyllä puolustus kestää. Sasamotolla on hyvä ote tuohon maton pintaan. Ja kun 30 sekuntia mennään ilman georgialaisen pistesuorituksia, niin puolustamalla vielä Sasamotolle kolmas piste tähän ensimmäisen jakson päätteeksi. Ja hän on aika lähellä maailman mestaruutta. Japanilainen on iältään 29-vuotias painija. Ja kun katsotaan tuota hänen merittilistansa, niin Aasian kisoissa hän on pystynyt ykkössijaan viime vuonna. Eli siellä on se kovin voitto. Ja toisaalta sitten olympialaisten karsintaturnauksen voittokin häneltä vuodelta 2000. Silloin aukesi paikka Ateenan olympialaisiin. Mutta toisaalta hän hankki sen vain maalleen, eikä ollut itse mukana sitten olympialaisissa laisinkaan. Painitaan toista jaksoa, 30 sekuntia on käyty. Ensimmäistä Sasamoto voitti avausjakson ja Beridatse Jarkko Alahuikun kukistaja on se mies, joka tässä tilanteessa voi vielä japanilaisen unelman kultamitalista ja uran suurimmasta saavutuksesta murskata. Silmäkulmaan on vähän sattunut ja sitä on paikkailtu, mutta sellaistahan tuo paini on, että välillä kolahtaa ja välillä tuntuu ja tekee todella kipeää, mutta kamppailu jatkuu yhä vielä pystypainin merkeissä, kunnes sitten pilli soi ja katkaisee ja jälleen kaivetaan arvontavälineet esiin. Beridatse on tällä kertaa onnekkaampi, joten Sasamotolta vaaditaan jotain muuta kuin pelkkää puolustusta jakson hoitamiseen ja mestaruuden varmistamiseen ilman kolmatta jaksoa. Arm by a kick of the prepared for the water ceremony.
Pedidatse yrittää vielä tuossa, mutta Sasamoto puolustaa tiukasti. 20 sekuntia hän on kestänyt ja pyrkii eteenpäin jatkuvasti. Pedidatse ei saa otetta kunnolla, se valahtaa tuossa jo selvästi pois Vyötäisiltä. Ja kun 30 sekuntia tulee täyteen, Sasamoto saa ensimmäisen pisteen toiselle jaksolle, mutta toisaalta Pedidatsella on nyt tilaisuus puolustusta painottamalla ja siinä kestämällä hoitaa tämä jakso itselleen ja vielä pidentää tätä taistelua maailmanmestaruudesta. Sasamoto on saanut otteen, yrittää vyörytystä. Tähänkö ratkeaa maailmanmestaruus? Ei pyörähdä siinä Pedidatse. Yritys oli kova japanilaisella ja hänellä on vielä mahdollisuus 10 sekunnin ajan hoitaa tästä riittävä suorituspiste, mutta aika on armoton ja tekee työtä koko ajan Pedidatsen hyväksi ja 2 minuuttia tulee täyteen ja mattopainiakin se 30 sekuntia. Pedidatse puolustaa jakson tasoihin 1-1 ja viimeisen pisteen tekijänä hän on kakkosperioodin voittaja. In this match, the winner is Silvio Dacuno from Romania. Kolmas jakso valmiina alkamaan 60-kiloisten sarjan loppuottelussa. Makoto Sasamoton japanilaisen ensimmäisen jakson voittajien ja David Pedidatsen toisen jakson nimensä vieneen georgialaisen välillä. Kuusikymmentäkiloisten sarjassa tänään siis vahva suomalaispanos ja Jarkko Alahuikun otteet ovat olleet niin hyviä, että olympiapaikkakin irtosi. Ja se tietysti antaa puhtia suomalaispainijoille myöskin huomispäivää, jolloin samanlaista menestystä haetaan lisää. Paini näyttää Janne Koivulla aika ajoin sellaiselta urheilumuodolta, että siinä ei tapahdu mitään, mutta itsekin vanhana aktiivina tiedät tuon tunteen, joka urheilijoilla on, kun he toisistaan mittaa ottavat. Minkälainen se on? No se on kyllä, kun maitohapot alkaa jylläämään lihaksissa ja pitäisi jaksaa tehdä jotain ja puolustaa ja olla aktiivinen samaan aikaan ja kaveri yrittää vielä kaikki koiruudet käyttää hyväkseen, niin kyllä siinä se on tosi raaka laji fyysisestikin. Janne Koivulla tänään siis asiantuntijana tässä lähetyksessä. Kuvat tulevat Bakusta ja siellä ovat siis edelleen mattopainiosuudella ratkaisemassa 60-kiloisten sarjan maailmanmestaruutta punaisissa otteleva Makoto Sasamoto oli tämän kolmannen jakson arvokkaassa arvonnassa onnekkaampi osapuoli. David Pedidatsella, georgialaisella miehellä, joka voitti Jarkko Alahuikun, on tilaisuus puolustaa ensimmäinen piste ja ottaa vielä päätösjaksolla 1-0 johto, mutta sitten kun osat vaihtuvat tämän kohta koittavan vihellyksen jälkeen, silloin Sasamoto saa avaimet käteensä ja on 30 sekunnin päässä uransa suurimmasta saavutuksesta, kreikkalais-roomalaisen 60-kiloisten maailmanmestaruudesta. Pedidatsea huomautetaan. Ja sitten Sasamoto vaikuttaa liian nopealta ja häntä huomautetaan. Kumpaakin on nyt tässä tilanteessa puhuteltu ja seuraavasta taitaa tulla sitten jo varoitus, ellei paini pääse jatkumaan, mutta kyllähän siinä niin käy. Ja 30-sekuntinen kova vääntö on edessä.
Sasamoto puolustamalla maailman mestaruuteen. Beridatse tarvitsee otteen. Mies on sylissä ja sieltä heilahtaa. David Beridatse tekee komean 3 pisteen heiton. Ja kun aikaa on jäljellä 10 sekuntia, niin kyllä georgialainen kääntää tämän kamppailun eittämättä eduksi. Ja japanilaisen mahdollisuudet ovat viimeisissä sekunneissa, mutta ne kuluvat armottoman nopeasti. Ja kyllä, David Beridatse on tämän sarjan maailman mestari, joten Jarkko Alahuikun tappio ensimmäisellä kierroksella ei tule turhalle miehelle. Georgia juhlii ja on Beridatse voimin saavuttanut näiden kisojen ensimmäisen kultamitalinsa. Farid Mansurov, Azerbaidžanin oma mies, on valmiina kruunaamaan tämän ensimmäisen painipäivän yleisön hurjasti kannustaessa, kun on alkamassa 66-kiloisten loppuottelu Steve Genota ranskalaista vastaan. Pronssimitalit tässä painoluokassa ovat menneet Nikolai Gerkoville Bulgariaan ja Justin Harry Lesterille Yhdysvaltoihin. Ja Lesterhän oli se mies, joka kukisti Suomen Juha Hiltusen aamulla ensimmäisessä ottelussa. Farid Mansurov on kokenut vahva painia, tunnetaan menestyksekkäästä urastaan. Ja nyt hänellä on mahdollisuus hankkia lisää tässä 66-kiloisten sarjassa näiden kotikisojen ensimmäisen illan päätteeksi. Ensimmäinen minuutti mennään ranskalaisen ja azerbaidžanilaisen välillä ilman pistesuorituksia, joten arvonnalla on tässäkin loppuottelussa suuren yleisöjoukon silmien edessä oma merkittävä roolinsa. Ja onni on myötä. Sinisessä painiva Farid Mansurov, 25-vuotias mies, saa yrittää ensimmäisenä, mutta ranskalainen pyrkii hanakasti pois ja mattotuomari huomauttaa vielä Azerbaidžanin Mansurovia ja ranskalainen nousee, mutta ote on kiinni. Siitäkö lähtee? Ei. Ote lipsahtaa, joten ranskalainen onnistuu hyvin tässä ottelun alkuhetkillä. Mansurov, olympiavoittaja Ateenasta 66-kiloisten sarjasta, on voittanut myöskin junioreissa MM-kultaa vuonna 2001, mutta kyllä tuo olympiavoitto on tietysti hänen kovin saavutus, ei siitä tietysti mihinkään päästä. Ja näillä tämänpäiväisillä suorituksillaan hän on hankkinut jo maapaikan Azerbaidžanille myöskin ensi vuoden Pekingin koitoksiin. Mansurov voitti Ateenan finaalissa Zeref Eroglun turkkilaisen ja otti silloin makeasti kultaa. Ranskan Steve Genot puolustaa ensimmäisen pisteen, mutta hänellä on vielä edessään haaste suorituksen tekemiseen 30 sekunnin aikana, sillä Mansuroville riittäisi tässä tuo ranskalaisen nollilla pitäminen ja tasoituspisteellä jakson vienti. 66-kiloisten loppuottelua mennään ja Genot yrittää hartiavoimin, mutta Mansurov on aktiivinen matossa, kunnes sitten vyörytys on lähteä, mutta ei vieläkään. Yleisö hurraa, koska Mansurov kestää ja vain 5 sekuntia on ranskalaisella enää aikaa. Nyt 2, sitten vain 1 ja pilli soi sen merkiksi, että ensimmäinen jakso on päättynyt. Ateenan olympiavoittajan Farid Mansurovin nimiin tasatulon tuloksessa 1-1. Ranskan Genot on iältään 21-vuotias painija, täyttää tässä lähiviikkojen aikana 22 vuotta. Hänellä ei ole tietenkään vielä samanlaista voittoa tilillään kuin Mansurovilla olympiakullan myötä, mutta junioreiden EM3 kuitenkin vuoden 2005 kilpailuista ranskalainen on ja jonkin sortin yllättäjä kuitenkin tämän päiväisessä loppuottelussa.
66 kiloisten sarja on kova, sieltä löytyy osallistujia joka lähtöön ja parhaat ovat valikoituneet tänään loppuotteluun. Mansurovilla jaksovoitto alla ja vakaa aikomus katkaista kamppailu toisen jakson myötä. Viisikymmentäviisikiloisissa nähtiin jo jälleen kerran Iranin miehen Hamid Sorian Reyanbourin voitto Korean Eunchol Parkista. Elettiin uusiksi vuoden 2005 MM-finaali ja jälleen iranilainen voitti ja hän oli ykkönen myöskin vuoden 2006 MM-kilpailuissa Kiinassa. Löytyään silloin Ruzan Bayranovin venäläisen, korjaan azerbaidžanilaisen loppuottelussa. Serbian Christian Friis ja Venäjän Nazir Mankijev veivät 55-kiloisten pronssimitalit tänään. Mennään mattopainiosuuteen ja arvonnassa on Mansurovilla jälleen käynyt onni. Hän yrittää ensimmäisenä päältä. Ranskan Genoa pakenee tuolla matossa tiukasti painealueen rajaa kohden. Vielä taistelu jatkuu, aikaa jäljellä ratkaisun tekemiseen tässä 30 sekunnin jaksossa vielä 5 sekuntia ja sieltä vyörytyksellä Mansurov ottaa yhden pisteen lisää. Nyt alkaa Janne Koivula olla kyllä maailmanmestaruuden ratkeaminen lähellä. Joo, kyllä se nyt siltä vaikuttaa. No vielä on puoli minuuttia painimatta, että ei vielä jaeta mitalleja kuitenkaan. Niitä ovat 60 kiloisissa Jarkko Alahuikun kustannuksella jo Eusebio Diaconu Romaniasta varmistanut ja hankkinut. Ja niin kuin nähtiin, loppuottelukin ratkesi ja tuo toinen pronssimitali meni Ji Jun Jungille Etelä-Koreaan. Ja nyt ratkaistaan sitten vielä lopullisesti tämän päivän päätteeksi. 66 kiloisten maailmanmestaruus ja kyllä olympiavoittaja Mansurov on lähellä siitä siihen, että hän pystyy tuon ratkaisun tekemään jo toisella jaksolla, vaikka Kueno saakin tasoituspisteen. Aikaa on 20 sekuntia ja Mansurovilla on pahat mielessä tämän jakson voittamiseen. Viisi sekuntia vielä ja se riittää. Yhden pisteen ranskalainen saa, mutta puolustamalla Mansurov ottaa sen toisen. Ja tämä tarkoittaa sitä, että maailmanmestaruus näiden kisojen avauspäivänä 66-kiloisten sarjassa menee Farid Mansuroville, olympiavoittajalle, Ateenan 66-kiloisten kultamitalistille. Ja otetaan vielä kunniakierroksen aikana tietoa tulevista vastustajista. Marko Ylihannuksella on saanut arvonnassa huomiseksi Erik Apsin virolaisen ensimmäisen kierroksen vastustajakseen. 54 osanottajaa on mukana tuossa sarjassa. 84 kiloisissa on mukana 55 miestä. Kim Jussi Nurmelan ensimmäinen pari on Edi Bartolozzi Venezuelasta ja Rami Hietaniemi puolestaan 44 painijaa sisällään pitävässä 96-kiloisten sarjassa kohtaa Igor Skostinessin Latviasta, joten aika hyvä arpa onni suomalaisilla. Joo, en tunne vastustajia kovinkaan hyvin, mutta hyvästä arpatuurista voidaan kyllä ilman muuta puhua. Että Latviasta tulee kohtuullisia painijoita, mutta ja Virostakin nyt tietysti, mutta uskon, että Ylihannuksella pystyy voittamaan avauskierroksella ja Nurmella voittaa näin paperilla
ja Hietaniemen vastustaja on hiukan tuntemattomampi. Joka tapauksessa painit jatkuvat huomenna. Silloin on paljon pelissä suomalaisella painiurheilulla. TV2 tulee mukaan kello 13, Yle Extra 15.55 ja tämän maanantain tapaan tiistainakin 19.20 päästään vielä TV2 näihin Bakun painitunnelmiin. Tämän päivän osalta kiitoksia kaikille teille seurastanne. Palataan huomenna jälleen Molskinen osalta siten, että sarjassa Marko Ylähannuksella kohtaa Viron Erik Apsin. Sarjaa ylempänä 8-4 Kim-Jussi Nurmelan vastustaja on Venezuelan Edy Bartolozzi. Ja sitten 96-kiloisissa Rami Hietaniemi kohtaa latvialaisen Igor Kostisin. Pasi Sarkkinen, käynnistyykö tämä toinen kilpailupäivä suomalaisittain mukavammin kuin eilinen? Avausvastustajat on kyllä semmoiset sopivammat kuin eilen, eli ainakin etukäteen ajateltuna kaikilla suomalaisilla on erittäin hyvä mahdollisuus avausvastustaja hoidella, mutta sitten toisella kierroksella kyllä selkeästi kovenee jo vastustajat. Että toki aliarvioida ei ketään kannata, mutta ainakin Suomen joukkue oli erittäin luottavaisella mielellä. Mikä näistä avauskierroksen vastustajista voisi olla kaikkein pahin suomalaiselle? No, Latvian Igor Kostis ei ole mikään ihan turha painija. Hän on ajoittain aina osoittanut ihan vaarallisuutensa. Mutta uskon, että Rami Hietaniemi hänet pystyy hoitamaan monipuolisuudellaan. Et siinä ehkä etukäteen ottaen on eniten voi tulla ongelmia vastaan. Venezuelan mieskin on meille kuitenkin tuttu, vaikka tuleekin kaukaa Etelä-Amerikasta. Eli hän on aikanaan jo kohdannut Marko Aselin ja Tomi Rajamäen arvokisoissa ja suomalaiset ovat tähän mennessä kyllä hänestä aina voiton ottaneet, mutta hankala sellainen ilkeästi painiva vastustaja hän on monta kertaa ollut. Mites tuo nuori Viron Erik Aps? No, hän on nuori iältään vielä ja vasta nousemassa tämän sarjan kansainväliselle tasolle. Että en usko, että hänestä on Marko Ylihannukselan pysäyttäjäksi tänään, mutta tietysti nuoret on aina vaarallisia haastajia, koska heillä ei ole mitään menetettävää. He tulevat koko nuoruutensa innolla ja ottavat semmoisia pieniä voittoja ottelun aikana yksittäisestä tilanteesta ja saavat siitä lisää itseluottamusta. Että ei nuoria pidä koskaan aliarvioida, mutta uskon, että miesten tasossa on kuitenkin vielä eroa. Hetkisen kuluttua nähdään siis, miten kolmikko Ylihannuksela, Nurmela ja Hietaniemi tämän oman MM-kisaurakkansa aloittavat. Ensimmäisenä suomalaistriosta matolle tulee Marko Ylihannuksela, 7-kertainen arvokisan mitalisti Ilmajoelta. Hänellä vastassa nuori virolainen Erik Aps. Ensimmäiset sekunnit on painittu ja miehet tiukasti toinen toistaan vastaan. Aps on Rahtusen Ylihannukselaa pidempi ja maton keskellä mennään aika rauhallisissa merkeissä vielä. Kyllä Marko katsoo tuon Viron pojan tyyliä, että miten hän tulee, ja varmasti katsoo paikkaa omille lempiliikkeilleen siinä. Siinä aika todella tarkasti on Marko aloittanut tämä ottelu. Matto tuomari on Carlos Negron Puerto Ricosta. Hyvin rauhallisesti seurailee miesten otteita, kun 50 sekuntia ja ylikin painittu tätä 74 kilon sarjan ottelua. Ja näin tulee minuutti täyteen ja mennään arvontatilanteeseen. Laikka lentää ilmaan ja punainen väri jää päällimmäiseksi ja se merkitsee sitä, että Marko Ylihannuksela joutuu tässä ensiksi mattoon ja Erik Aps lähtee hakemaan hänestä otetta, mutta liian oltiin hätäisiä. Joo, siinä molemmat vähän hätäili, mutta punaista huomautettiin, koska hän ylitti jalallaan tuon keskilinjan, jota ei saa ylittää. No, Markohan nousi hienosti. Loistava nousu Marko Ylihannukselalta. Ja nyt jos hän tuon puoli minuuttia kestää, että pisteitä ei tule, niin Ylihannuksela saa ensimmäisen pisteensä. Eli puolustuksesta tuo piste tulee, mutta se puoli minuuttia pitää virolainen pisteitä. Ja nyt enää 10 sekuntia jäljellä tätä
Ylihannuksella on puolustusvuoroa ja hyvin näyttää onnistuvan. Ei ole Ylihannuksella nyt minkäänlaisia vaikeuksia hoitaa tuo tilanne. Ja näin puoli minuuttia puolustusta takana. Ja Ylihannuksellalle merkitään tuo yksi piste. Ja sen jälkeen sitten virolainen Erik Abs sitten vuorostaan mattoon. Valeri Nikitin oli pitkään Viron ykkösmies tässä sarjassa, mutta nyt hän on lopettanut ja saanut tehdä tilaa sitten Erik Apsilla. Ja näin Ylihannuksella sitten lähtee hakemaan otetta. Hyvin sulkee kupeet Abs ensin ja Marko ei pääse oikein hyvin tuonne saamaan käsiä tuonne miehen alle. Joo, enää 10 sekuntia. Marko, ne olisi pakko tehdä ainakin yksi piste, että tiukalle menee, mutta nyt nousee kyllä. Nousee siinä. Mattotuomari näyttää pisteitä. Arvostelutuomari. Tulipinnat kyllä. Arvostelutuomari on samaa mieltä, että pisteitä kuuluu. Ja pisteitä tulee tästä Ylihannuksella suorituksesta. Taululla napsahtavat 3 pistettä Ylihannuksellalle, virolaisella 0. Ja vielä virolainen joutuu mattoon. 3 sekuntia on enää jaksoa jäljellä. Joo, siinä virolainen jalalla pysäytti vauhdin tuosta heitosta, joka olisi voinut olla 5 pisteen arvoinen. Ja tämä on selvä tilanne nyt. 3 sekuntia vain jaksoa jäljellä. Marko hoitaa tämän kyllä. Näin. Mattotuomari puhaltaa pilliin. Ensimmäinen jakso takana ja sen Marko Ylihannuksella hoitaa itselleen 3-0. Joo, kyllä siinä minun mielestä Marko voisi nyt pystypainiin panostaa selkeästi enemmän. Hän pystyy varmasti suorituksiin. Ehkä sellainen, kun on ollut kilpailutaukoa tuon loukkaantumisen takia, niin hän halusi lähteä varovasti liikkeelle, mutta nyt olisi syytä vähän lisätä höyryä ja mieluummin ratkaista ottelu jo tuossa pystypainiosuudella. Ja sehän on se minuutti pystypainiosuutta ensin ja sen jälkeen sitten, jos ei pisteitä tule pystypainin aikana, sen jälkeen lähdetään sitten heittämään arpaa, kumpi miehistä pistetään ensin mattoon. Näin mattotuomari antaa jälleen merkin ja nyt tuo pystypainiosuus alkaa. Virolainen tulee kyllä kovasti päälle. Kyllä tiukasti lähtee haastamaan, niin kuin nuoren painijan kuuluukin, että hän tulee nuoruutensa innolla ja kokemus koittaa hakea aukkoja sieltä sitten siitä nuoren miehen hyökkäyksestä, että katsotaan rupeeko niitä löytymään. Aika kova tempo on nyt kyllä ottelussa. Kovasti saa Ylihannuksella töitä tehdä. Vielä on kuitenkin 1,5 minuuttia tätä pystypainiosuutta jäljellä. Tänne ensimmäisen 1,5 minuuttisen aikana virolainen on ollut rahtusen aktiivisempi, mutta nyt sitten tuo vauhti pikkuisen hiipuu ja Ylihannuksella saa pysäytettyä virolaisen Erik Apsin ryntäilyt. Vielä 15 sekuntia on jäljellä tätä pystypainiosuutta ja kyllä vielä jaksaa Erik Aps työntää itseään eteenpäin, mutta Ilma Jokinen Ylihannuksella seisoo ja pitää jämäkästi virolaisen irti itsestään 5 sekuntia ja sen jälkeen jälleen heitetään arpaa ja siitä lähdetään katsomaan kumpi joutuu ensiksi mattoon. Joo, kyllä nyt on Markolle arpa suosiollinen. Marko pääsee ensiksi sinne mattoon tekemään omia liikkeitä ja toivottavasti pääsee nyt nopeammin otteisiin, että aika inhottavasti Viron poika siinä sulki ja repi sormista tuossa, kun Marko haki otetta. Liian nopeasti liikahtaa virolainen, saa huomautuksen. Jos toinen huomautus tulee, niin siitä tulee varoitus ja Ylihannuksella saa hyvin otteen, mutta se irtoaa. Se ote irtoaa ja pistettä ei tule. Voi harmin paikka. No joo, siinä oli Marko kyllä lähti niin huonoon suuntaan, niin erikoiseen suuntaan tuo vastustaja pyörimään, että ote irtosi ja virolainen putosi siitä takapuolelle ja pääsi pyörähtämään irti, että tällaisia joskus sattuu. No se tietää kuitenkin sitä, että jos virolainen pysyy hyvin pystyssä tämän Ylihannukselan yrityksen ajan ja niin hän pysyy pystyssä eikä tule pisteitä, niin se tietää sitä, että virolainen ottaa siitä pisteen. No nyt aloitusta ei passaa hätäillä yhtään, nyt ei ole varaa minkäänlaisiin virheisiin siellä, koska yksikin piste tässä on erittäin kohtalokas, eli Markon täytyy pysyä todella rauhallisena nyt. Ei tullut vielä tästä minkälaisia suorituspisteitä ja tilannehan on nyt se, että jos Ylihannuksella ei anna vastustajalle pistettä, hän voittaa tämän jakson, koska se myöhempi pistesuoritus, kun tasapisteessä ollaan, se on tässä ratkaiseva.
Ja nyt kun Ylihannuksella pysyy matossa, ja sieltähän tulee Ylihannuksella pois. Erittäin hyvin, erittäin näppärästi tuli Ylihannuksella pois. Ja nyt tuo viimeinen puoli minuuttia pitää pysyä pystyssä, niin otteluvoitto on Ilmajokisen. Kovasti tulee nyt Viron poika päälle, niin hän tietää, hänen on saatava piste, jos meinaa viedä tämän ottelun kolmannelle jaksolle. Mutta Ylihannuksella ei anna nyt minkälaisia mahdollisuuksia virolaiselle minkäänlaiseen pistesuoritukseen. Viimeinen 10 sekuntinen on käynnissä ja kyllä Ylihannuksella hoitaa tämän homman, voittaa molemmat jaksot ja vielä repäisee virolaisen siitä melkein polvilleen. Ottelu päättyy, Ylihannuksella saa tuon puolustuspisteen ja tasapisteen voittaa tämän toisenkin jakson. Eli jaksot 2-0 Ylihannukselalle. Räkäinenhän se on tämmöinenkin jaksovoitto, mutta yhtä arvokas kuin mikä tahansa. Ja Marko tässä kyllä näytti, että säästeli paukkujaa vähän noille seuraaville kierroksille. Että ehkä hänellä oli se tuntuma, että tämä mies hoituu tästä näin. Mutta nyt on sitten löysät otettu pois ja terävyys täytyy sitten seuraavaan otteluun löytyä vielä kovemmalle tasolle. Odotettavissa on nyt seuraavaksi melkoinen suomalaisvälähdys Bakun M-matolla. Nimittäin ensin matolle kävelee punaisessa asussa 96 kilon sarjan edustajamme Rami Hietaniemi. Hänellä vastassa Latvian Igor Skostins ja hetkisen kuluttua on odotettavissa myös Marko Ylihannukselan toinen ottelu, jossa hänellä vastassa armeenialainen Arsen Julfalakian. Hietaniemi pääsee kuitenkin ensin aloittamaan, kun tuomaripuhuttelut on pidetty ja sen jälkeen sitten lyödään kunnolla kiinni, mutta pyrimme seuraamaan nyt molempia otteluita tässä Pasi Sarkkisen kanssa yhtä aikaa. Se Ylihannukselan ottelu Julfalakiania vastaan kyllä meitä ehkä hivenen enemmän kiinnostaa. Kyllä siinä on paljon pelissä. Siinä on ilman muuta vahvoilla sen jälkeen aina sinne semifinaalivaiheeseen saakka. Tässä on tullut aikamoisia yllätyksiä, muun muassa japanilainen voitti äsken venäläisen ja kyllä tämä otteluvoitto todennäköisesti veisi Ylihannukselan jo todella pitkälle. Niin, tuossa sarjassa on niin paljon osanottoja, että Ylihannuksella ensimmäisellä voitollaan selvitti tiensä vasta 32 parhaan painijan joukkoon, mutta nyt jos Rami Hietaniemi, nurmoolainen, tämän ottelun voittaa latvialaista Kostinsia vastaan, niin se tietää sitä, että Hietaniemi on 16 parhaan joukossa. 30 sekuntia on painittu Hietaniemen ja Kostinsin välistä kamppailua ja kyllä Hietaniemi hyvin on kyydissä pitänyt ja pyrkii aktiivisesti suorituksiin ja ei siinä latvialainen ole pystynyt juurikaan painostamaan suomalaisesta minkäänlaista pisteyritystä. Pari hyvää taaksemenoyritystä siinä Ramilla on ollut ja kyllä Ramilla siinä ihan mahdollisuus olisi ollut pystypisteeseen, mutta ei kuitenkaan aivan riittänyt. Ensimmäinen minuutti täyttyy Hietaniemen ja Kostinsin välisestä ottelusta ja nyt mennään arvontaan. Rami Hietaniemellä on hyviä esityksiä tämän kesän paineista, muun muassa kolmas sija kovassa puolalaisessa pytlaiskiturnauksessa. Ja hän voittaa myös tuon arvonnan ja Igor Skostins joutuu ensiksi mattoon. Mitkä ovat Hietaniemen parhaat aseet? Rami on kohtalaisen hyvä juntannostaja tuolta, mutta myöskin sitten tuo alavyörytys on ollut tosi vahva ase viime aikoina. Että katsotaan, miten Rami katsoo tuon lähtötilanteen. Näköjään lähtee junttaa hakemaan heti, mutta nyt tuomari huomauttaa häntä, että hän meni tuolla jalalla vähän liian röyhkeästi alle. Uusi yritys. Nyt Hietaniemi katsoo tarkemmin ja nappaa hyvin vyötä siltä kiinni, mutta ei lähde juntta otteeseen, vaan valitsee sen vyörytys otteen. Ja nostoon lähtee Rami, mutta hyvin puolustaa edelleenkin latvialainen Igor Skostins, mutta ei, jalat sotkeutuvat ja uusi yritys. Vielä kertaalleen jaksaa Hietaniemi nostaa, mutta pysyy latvialainen matossa ja vyörytyskään ei mene. Hyviä yrityksiä, mutta latvialainen on kuin liimattuna matossa. Ollaan aivan maton reunassa ja näin näyttää, että Hietaniemi joutuu luovuttamaan pisteyritykset aivan tuohon maton reunalle. Ja latvialainen ottaa nyt puolustuspisteen. Vauhti loppui noista Rämin nostoista siinä, että startti oli ihan kohtalaisen terävä, mutta siinä vaiheessa kun vastustaja nousi sen noin puoli metriä, niin vauhti loppui täysin, eli ei saanut lantiota sinne alle, ja siitä johtuen nosto ei onnistunut. Ja nyt Ramin täytyy vaan puolustaa nollille tämä oma vuoro, niin jaksovoitto sieltä kuitenkin tulee. Latvialainen Kostis on kuitenkin väkivahvan oloinen,
ensimmäinen nostoyritys ei kuitenkaan latvialaiselta onnistu. Rami repii siinä latvialaisen sormistakin juuri niin kuin uskaltaa, mutta tuomari häntä huomauttaa. Kostins ei tunnu saavan oikein vielä ainakaan minkäänlaista yritystä. Hyvin taistelee Rami. Nyt käsi jää pahasti, erittäin pahasti jää Hietaniemen käsi ja hän käy sillassa. Ei siinä mahtanut nyt Rami mitään. Käsi meni lukkoon ja toinenkin vyörytys menee latvialaiselta läpi, joten 4 pistettä on latvialainen, nyt jo 5 pistettä latvialainen napannut Hietaniemestä. Samalla jakso päättyy ja se päättyy latvialaisen Kostinsin voittoon. Harmittava oli tuo, että Rami siinä puolustautuessaan jätti kätensä kiinni ja sen verran kova mies on latvialainen, kun käden saa mukaan, niin vyörytti siitä 2 pistettä ja sitten Ramin piti lähteä riskillä siellä vähän pyörimään ja tuli vielä toiset 2 pistettä, että pisteiden valossa ensimmäinen jakso oli selvä, mutta uskon, että Ramilla on aivan täydet mahdollisuudet vielä kääntää tämä ottelu itselleen. Niin, 3 jaksoahan on mahdollisuus taistella, eli jos Hietaniemi nyt voittaisi tämän toisen jakson, niin silloin mentäisiin 3. jaksolle ja siellä se ratkaisu pitäisi sitten Hietaniemen eduksi tapahtua. Mutta tämä toinen jakso on ilman muuta voitettava latvialaista Igor Kostinsia vastaan ja näin kättelyt ja siitä lähdetään jälleen liikkeelle tässä kakkos- ja B-matolla. Mattotuomarina on nyt Iranin Mohammed Adelpour. Hyvin on mies pitänyt homman hallussaan ja jälleen ollaan tällä pystypaini-osuudella. Ensimmäisellä jaksolla ei tapahtumia juuri nähty eikä näytä tapahtuvan juuri nytkään. No ei siinä kyllä nyt ole minkäänlaisia startteja ollut edes siihen, että pyrittäisiin pystypisteisiin, että painijat näköjään haluavat tällä kertaa matosta ratkaista tämä ottelu. Ramilla on hyviä noin taakse menot tuolta, kun pikkusen saisi irti tuota tilannetta ja kättä sisään, niin sieltä voisi lähteä jotain syntymäänkin. Just toin liikkeelle vaan vastustajaa, niin sieltä voi tilanne aueta. 15 sekuntia pystypainiosuutta jäljellä, näin hyökkää hyvin. Hietaniemi painostaa latvialaista pois matolta, mutta mattotuomari näyttää, että siinä oli liikaa työntämistä ja varsinainen pistesuoritus jäi nyt saamat. Kyllä se sieltä napsahti, kyllä se kuitenkin tuli, vaikka mattotuomari ei tätä mieltä ollut. Arvostelutuomari ja ylituomari olivat sitä mieltä, että piste Hietaniemelle kuuluu ja näin Hietaniemi otti arvokkaan pystypisteen. Kyllä se oli ihan paikallaan, nimittäin siinä oli semmoinen aggressiivinen työntövaihe ja kun ei saa kerta mennä ulos matolta, niin se on mahdollisuus noinkin se piste ottaa. Se ei näytä niin kauniilta, mutta on erittäin tarpeellinen. Ja sitten kun pystystä tuli pistesuorituksia, niin nyt ei arvanheittoa tapahdu, vaan latvianalainen joutuu ensiksi mattoon ja Igor Kostins on siellä jo parterre-asennossa valmiina, kun Rami Hietaniemi pyrkii nostoon. Jalat tukevasti ja jälleen latvialainen lähtee liian aikaisin ja häntä oli jo kerran huomautettu ja nyt Hietaniemiä hyvitetään varoituspisteillä. Kyllä, ne menivät läpi, eli Rami Hietaniemi johtaa nyt 3-0 latvialaista Igor Kostinsia vastaan tästä toisella jaksolla ja ei lähtenyt tuo noston jälkeinen takavy oikein liikkeelle. Uusi nostoyritys, kun samaan aikaan sitten jo viereiselle matolle astelee Marko Ylihannuksella, jolla vastassa siis armeenialainen kova Arsen Julfalakian. Hietaniemen nosto lähtee, mutta ei, jää itse vielä, taitaa jäädä alle, mutta kello käy armottomasti, nyt pitäisi taistella sieltä itsensä pois, ja Hietaniemi tulee kuin tuleekin, ja saa siitä vielä 1 pisteen, eli 4-0 johtaa Rami Hietaniemi tätä toista jaksoa, kun sitä on jäljellä vielä 0.5 minuuttia. Kyllä nyt näyttää hyvältä, mutta niihin vyörytyksiin ei kyllä kärsi enää millään mennä. Että nyt täytyy pitää tiukasti kädet eteenpäin ja puolustaa nostoa ja myös vyörytystä tietenkin. Ja samaan aikaan käynnistyy viereisellä matolla sitten Marko Ylihannukselan ja armeenialaisen Arsen Julfalakianin välinen kamppailu. Ja jos Ylihannuksella tämän ottelun voittaa, hän on 16 parhaan joukossa. Armeenialainen on kova kaveri, hänen isänsä Levon Julfalakian on olympiavoittaja Söylin olympiakisoista ja Tapio Sipilä muistaa Budapestin EM-kisat 2 vuotta aikaisemmin, kun Julfalakian hänet siellä kukisti. Terveisiä vaan Tapsalle. Ylihannukselan ja Julfalakianin kamppailua käyty 45 sekuntia, mitään ei ole tapahtunut ja hyvin puolustaa nyt Hietaniemi matosta ja toinen jakso päättyy
Hietaniemen ottelusta, eli jaksot ovat nyt Hietaniemi-Kostis-ottelussa 1-1. Ratkaisu menee kolmanteen jaksoon. Minuutti takana Ylihannukselan ja Julfa Lakianin kamppailusta. Pystypisteitä ei kummallekaan tullut. Ylihannuksella voittaa arvonnan ja armeenialainen Arsen Julfa Lakian joutuu ensiksi mattoon. Näin Ilma Jokinen, 7-kertainen arvokisamitalisti, ravistelee vähän käsiään ja on valmiina sitten otteisiin. Mattotuomari on Turkin Ibrahim Kigioglu ja kova puolustus on Arsen Julfa Lakianilla, erittäin hyvin puolustaa. Isä karjuu vieressä keuhkojaan ulos ja nyt sitten Ylihannuksella ei tunnu saavan minkäänlaista otetta Julfa Lakianista. Kovasti yrittää matosta vielä vajat 10 sekuntia Ylihannuksella aikaa ja ei tunnu tulevan pistesuoritusta. Eli Julfa Lakian näyttää ottavan puolustuspisteen. Kyllä, näin käy. Arsen Julfa Lakian saa puolustuspisteen. No nythän tässä on sellainen tilanne, että Ylihannuksella joutuu seuraavaksi mattoon. Ja jos hän pystyy puolustamaan tilanteen nollille, niin hän tämän jakson voittaa, koska hänellä on se myöhempi puolustuspiste. Vilkaistaan toiselle matolle, jossa Rami Hietaniemi taistelee Igor Kostisia vastaan. Kolmatta jaksoa, jaksot ovat siis tasan 1-1 ja ollaan nyt kolmannella jaksolla ja sen pystypaini osuudella. Minkälaisia pistesuorituksia vielä Hietaniemi-Kostisottelun kolmannella jaksolla ei ole tapahtunut. Ja nyt mennään takaisin Ylihannukselan kamppailuun. Ylihannuksella joutuu nyt mattoon ja puikahtaa sieltä pois ja syöksyy kimppuun ja pudottaa Julfa Lakianin alleen ja saa siitä pisteen, arvokkaan pisteen ottaa ja taistelee kuin vimmattu Ilma Jokinen. Arvokas piste Ylihannukselalle ja nyt kun hän kestää tuo reilut 10 sekuntia, niin jaksovoitto on Ylihannukselan. Erittäin järkevästi Ylihannuksella tämän homman hoiti. Nyt miehet nousevat pystyyn, viimeiset sekunnit ensimmäiseltä jaksolta ja siinähän se oli. Ylihannuksella sen vei. Kyllä Marko oli todella hereillä tuossa tilanteessa. Julfa Lakiani lähti yrittämään sieltä matosta pystyyn ja Marko työnsi hänet sieltä raakasti vaan irti ja sillan kautta pyöräytti vielä, että se oli hienoa painia Markolta ja tämä terävyys täytyy nyt vaan säilyttää. Ja sitten tuolla 96 kilon sarjassa Hietaniemi raataa kuin raivopää matosta pisteitä latvialaisesta Igor Kostisista, mutta ei tunnu saavan pisteitä. Ja enää 10 sekuntia aikaa hänellä mattovuorolla taistella. Ja näin siinä taitaa käydä, että nyt kun latvialainen pääsee yrittämään omaa suoritustaan matostaan, niin tilanne näyttää Hietaniemen kannalta huonolta. No Ramilla nyt puhtaalla puolustuksella on mahdollisuus tämä kolmas jakso voittaa. Että siinä mielessä kyllä nyt vaan puolustuskuntoon, niin ei ole mitään hätää ja otteluvoitto on tulossa. Ja niin käynnistyy sitten toinen jakso Ylihannukselan ja Julfa Lakianin kamppailusta. Ylihannuksellahan voitti ensimmäisen jakson, joten tällä toisella jaksolla ratkaisu. Ja nyt Hietaniemen rajua puolustusta tästä kuvan ulkopuolelta sen kerron. Samalla heitetään kuvaa tuonne. Ylihannuksella on hänellä 20 sekuntia aikaa taistella tästä ottelusta, avausottelusta itselleen voitto. Vielä ei ole latvialainen Kostin saanut hänestä pistettäkään. 10 sekuntia pitää vielä Hietaniemen kestää, niin avausottelun voitto on hänen. Kello käy mukavasti ja Hietaniemi taistelee. Kravattiote on latvialaisella. Sekunnit käyvät, mutta Hietaniemi kestää ja Hietaniemi voittaa ottelun jaksoin 2-1 latvialaista Igor Kostinsia vastaan. Se oli hieno kamppailu. Hietaniemeltä avausvoitto hänelle ja sitten jälleen Marko Ylihannuksela vastaan Armenian Arsen Julfa Lakian toiselta jaksolta. Ensimmäinen minuutti on täynnä, ei pistesuorituksia ja muistetaan, että Ylihannuksela voitti sen ensimmäisen jakson ja nyt Julfa Lakian voittaa tämän arvonnan. Ylihannuksela joutuu ensiksi mattoon ja vetää henkeä ja on tässä suomalaissäpinää. On kyllä todellakin ja nyt on niin ratkaisevat hetket tässä ottelussa, että jos Myhi nyt tästä selviää, niin kyllähän hän aika vahvoilla tässä on, vaikka tietysti hänellä on nyt tämä pisteitä täytyy toki tehdä, se on selvä. Vielä ei saada tätä jaksoa käyntiin. Siinä armeenialainen hätäilee nyt ja turkkilainen mattotuomari on erittäin tarkkana ja onneksi näin, koska hän on nyt tarkalla silmälläpidon alaisena tässä aloitustilanteessa.
Hän sai huomautuksen. Nyt huomautetaan sitten Ylihannuksela hivenen siitä. Molemmat painijat ovat saaneet tästä tilanteesta varoituksen. Ja Ylihannuksela, voi harmin paikka, liikahtaa liian aikaisin. Häntä oli huomautettu ja niin armeenialainen saa nuo Ylihannukselalle tulleet varoituspisteet. Eli Arsen Julfalakian johtaa tätä toista jaksoa pistein 2-0 ja yrittää kravatilla viedä tuoda lisäpisteitä. Ne eivät onnistu ja Ylihannuksella pääsee pystyyn. Tämä oli kyllä paha 2 pistettä, mutta se vaan tarkoittaa, että Markon täytyy se 2 pistettä tehdä ja lisäksi täytyy muistaa, että Markolla on se varoitus, eli pelkkä 2 pistettä ei riitä. Ja näin, ai, tiukka tilanne ja Julfalakian saa Ylihannukselan alleen rajusti taistellen. Ylihannuksella ei päässyt pisteiden tekoon. Nyt sitten vyörytystä yrittää Julfalakian ja nostaa, mutta mennään, tai aika itse asiassa tässä loppuu, ja numerot ovat armeenialaiselle 3-0. Ja siinä Markolle nyt ei riitä pelkkä 3 pisteen suoritus tuon varoituksen takia, eli varoitus on siinä arvokkaampi. Eli Markon täytyy nyt tietää tilanne, että 4 pistettä vähintään täytyy tehdä, ja sehän kyllä onnistuu Markolta, jos hän sille päälleen sattuu. Samaan aikaan myös matolle on saapunut Kim Jussi Nurmela. Hän painii aivan toisessa päässä hallia ja hänellä on vastassa Venezuelan Eto Bartolozzi aamatolla, mutta tämä on meille tällä hetkellä tärkeämpi kamppailu. Ylihannukselan ja Armenian Levon Julfalakianin kamppailu. Nyt vaaditaan Ylihannukselalta pisteitä, siitä se lähtee. Junttaote pitää saada ja kunnon kiskaisu ja nyt Ylihannukselalla pitää olla kaikki pelissä. Yksi jakso on kyllä tässä voitettu ja hyvin puolustaa Julfalakian tätä puolustusta. Isä tuntuu huutavan itsensä aivan käheäksi tässä vieressä, mutta armeenialainen pysyy. Nyt olisi kravattiote kiinni, mutta se pääsee irti ja näin kyllä se näyttää, että toinen jakso menee Julfalakianille. Joo, ei mahda mitään kyllä siinä, että Julfalakiani puolusti loistavasti tuo mattotilanteen, että koko ajan oli rintamasuunta säily Markoon päin, ei tullut avautunut kyljet ja 4-0 pisteet armeenialaiset toisella jaksolla. Tämän ottelun Marko Ylihannuksella Arsen Julfalakian ratkaisu siirtyy siis kolmannelle jaksolle ja hetki sitten hän Rami Hietaniemi voitti latvialaisen Igor Kostinsin 2-1 eli kolmannella jaksolla ja Kim Jussi Nurmela tosiaan aamatolla parasta aikaa taistelemassa Venezuelan Edu Bartolozzia vastaan ja ensimmäinen minuutti on painettu pystystä ja siellä ei ole tapahtunut vielä minkälaisia pistesuorituksia ja Venezuelan poika joutuu ensiksi mattoon. Mika Lindgren ja Tuomo Karila ovat ohjeensa antaneet Marko Ylihannukselalle. Turkkilainen mattotuomari tarkastaa, että miehet ovat kuivat ja niin lähtään sitten ja lähdetään kolmanteen jaksoon tässä kamppailussa, jossa siis varmistetaan vasta sijoitus 16 parhaan joukkoon. Näissä sarjoissa on valtavasti painijoita. Sarjassa 74 ja 84 kiloa on kummassakin sarjassa yli 50 painijaa, joten kyllä siinä saa matsia ottaa, että tuonne olympiapaikoille 8 parhaan joukkoon. Puoli minuuttia hetkisen kuluttua painittu. Nyt ottavat miehet erittäin taas rauhallisesti, ei minkäänlaisia hötkyilyjä eikä passaakaan tässä vaiheessa. Tässä ratkaisee paljon ja Julfalakian saa otteen Ylihannuksella vyötäröstä ja saa siitä nostosta pisteen, Ei auta mitään, kyllä turkkilainen näyttää, että piste tulee. Eli pysty painista Julfalakian saa pisteen ja samalla Nurmela on ottanut 2-0 johdon 84 kilon sarjassa. Edi Bartolozzista aivan toisessa päässä hallia. 4 matolla peräti painitaan täällä. Ensimmäinen pystypainiosuus on takana, tai siis tuo pystypainiosuus, eli minuutti on takana. Ylihannuksella armeenialainen Julfalakian ja numerot ovat 0-1. Armeenialainen johtaa siis pisteellä ja Ylihannuksella joutuu nyt ilman muuta mattoon, koska vastustaja sai tällä pystypainiosuulla pisteen. Joo, nyt Markon pitää nollata tuo tilanne, hän käy vähän kuumalla kierroksella ja nyt pitää todella puolustaa tuolla matossa hyvin ja antaa lisäpisteitä. Se riittää sitten Markolle 1 piste sen jälkeen. Julfalakiania huomautetaan nyt siitä, että hän ei ota tarpeeksi aikaisin tätä otetta ja nyt kyllä käy Marko pikkuisen ylikierroksilla tässä parterretilanteessa ja niin nousee Ylihannuksella alta pois. Kyllä nousee ja nyt vaan pitää pysyä pystyssä tuo seuraava vajaa puoliminuuttinen, niin silloin tästä tulee tuo
arvokas, erittäin arvokas puolustuspiste tällä kolmannella jaksolla. Ja Ylihannuksella pyörähtää taakse ja kääntää Julfalakianin mattoon. Saa siitä komeasti 2 pistettä. Aivan upea pyöräytys Markolta. Ja nyt on Julfalakiani aivan sekaisin tässä ottelussa. Ja nyt 3-1 on jo Markon johtopisteet. Nyt täytyy pitää pää kylmänä. Kaveri tulee varmasti raakan kovaa. Samaan aikaan turkkilainen mattotuomari katsoo, että mitä tässä tehdään. Ylihannuksella hyvitetään siis jälleen pisteellä. Ylihannuksella johtopisteet ovat nyt 4-1. Ollaan kolmannella jaksolla, eli jaksot ovat aikaisemmat tasan 1-1. Ja nyt taistellaan kolmannella jaksolla voitosta. Otteluaika on jäljellä vielä 28 sekuntia. Ja Kim-Jussi Nurmela johtaa edelleen Aamatolla Edi Bartolozzia vastaan. Ja nyt viimeinen vajaa puoliminuuttinen Ylihannuksella Julfalakian. Tämä olympiavoittajan poika taistelee nyt kuin vimmattu Ilmajokista vastaan, mutta Ylihannuksella kestää vielä. 15 sekuntia painiaikaa jäljellä. Numerot ovat Ylihannuksellalle 4-1. Tällä voitolla Ylihannuksella varmistaa paikkansa jo 16 parhaan joukkoon, mutta vastustaja on äärimmäisen kova. Ja näin Julfalakian oikeastaan luovuttaa pelin ja yleisö mylvii. Yleisö on suomalaisen puolella, se on selvä. Täällä ei armeenialaisista tykätä, ei sitten tippaakaan. Ja Ylihannuksella saa koko Haidar Aliyev-hallin tuen tässä vaiheessa. Se oli upea toisen jakson vaikeiden tilanteiden jälkeen. Marko osoitti, minkä tasoinen painija hän on tällaisessa ottelussa. Aivan upeata painia. Pisteet eivät tulleet millään huippuhienoilla suorituksilla, mutta Ylihannuksella todellakin näytti, että kovassa paikassa hän on piinkova taistelija. Hymy karehtii hivenen suupielissä. Marko Ylihannuksella jatkaa voitoilla näissä maailmanmestaruuspaineissa. 2 kamppailua on kamppailtu ja Ylihannukselalle komea voitto. Aamupäiväpainit jatkuvat täällä Bakun komeassa suurhallissa. Aamuhan on ollut suomalaisittain erinomainen. Marko Ylihannuksella 2 voittoa alla. Rami Hietaniemi aloitti voitolla latvialaispainista, kuten myös Kim-Jussi Nurmelan. Vastustaja venezuelalainen taipui Etelä-Pohjanmaan miehen käsittelyssä. Pasi Sarkkinen jatko. Näyttää siltä, että puolalaismies tulee Ylihannukselaan vastaan ja häneen se aika suuri mielenkiinto tuon olympiapaikan suhteen on. Julian Kvit Puolasta on Markon seuraava vastustaja ja korealaista vastaan taas ottelee Nurmela ja liettualainen on sitten Hietaniemen seuraava vastustaja ja ihan pian suomalaisten ottelut ovat tulossa. Erittäin tiukkoja kamppailuja kyllä tiedossa. Ottelun ja kilpailujärjestelyt ovat kyllä ala-arvoiset. Mitä monien arvokisojen kokemuksella sinä niistä sanoisit? No kyllä täällä enemmän on sekannuksia ollut kuin missään kilpailussa, missä minä aikaisemmin olen ollut. Mutta tietysti se, että nämä kilpailut on kasvanut aivan mammuutti suuriksi. Täällä painitaan kaikki painimuodot mukana yli 100 valtiota. On todella vaikea järjestäjälle iso ongelma ja silloin tämä koneisto pitäisi testata normaaliakin tiukemmin. Mutta näissä merkeissä jatketaan Bakussa. 3 suomalaista tänään aloittaneista on edelleen tiukasti mukana. Aamupäivän painien osalta voidaan kertoa vielä lisää, sillä Marko Ylihannuksella hävisi Puolan Julian Kvitille erin ja jaksoin 0-2. Puolivälierissä Puolan Kvit voitti Unkarin Pacin ja välierissä puolestaan hän hävisi Mark Madsenille tanskalaiselle ja näin ei päässyt puolalainen loppuotteluun eikä Ylihannuksella enää keräilykamppailuihin. Hän on ulkona mitalitaisteluissa. Ja sitten Kim-Jussi Nurmela koki Korean Kimille tappion 0-2 puolivälierissä. Korealainen voitti itävaltalaisen, mutta hävisi semifinaaleissa USA Veringille ja Nurmelakin karsiutui. Mutta Rami Hietaniemi on tappiostaan liettualaiselle huolimatta vielä mukana keräilyissä, sillä liettualainen on mennyt loppuotteluun ja Rami Hietaniemi keräilee vielä Kirgistanin Erkin Baajevia vastaan ja on mukana, kun Yle Extralla jatketaan kello 15.55. 4-kiloisissa Marko Ylihannukselalle 2 voittoa aluksi ja tämän kertauksen kärkeen menemme katsomaan, miten Marko Ylihannukselalle käy, kun hän astuu matolle Puolan Julian Kvittiä vastaan. Thank you.
Marko Ylihannuksella jatkaa painejaan sarjassa 74 kiloa. Voitot ovat irronneet Viron Erik Apsista 2-0 ja sitten tiukassa ottelussa Armenian Arsen Tjulfalakianista 2-1. Se oli tiukka, kova matsi. Ja nyt sitten kolmatta kertaa Ilmajokinen matolla vastassa Puolan Julian Kvitt. Parisen vuotta tässä sarjassa paininut puolalainen entinen 6-6 edustaja, mutta ottanut vähän lisää tavaraa harteisiin. Ja nyt painii sarjassa 74 kiloa, 20 sekuntia painittu. Ja tuollaista kovaa käsipainiahan siinä väännetään. Aika innokkaasti tulee puolalainen päälle. Selkeästi lähtee pystystä hallitsemaan tuota ottelua. Nyt siinä tulisi Markolle vastahyökkäyksiin kyllä tilaa. Puoli minuuttia on jo täyttynyt ja ei tässä vielä minkälaisia suorituksen poikasia kummallakaan ole tullut. Hyvin tosiaan tulee puolalainen kohti Ylihannukselaan, mutta ei onnistu pisteiden teossa. Matto Tuomari seuraa rauhallisesti miesten otteita, eikä kommentele kumpaakaan nyt kun minuutti on painittu. Ja sitten otetaan tuo arvontalaikka käteen. Turkkilainen Bekir Ceker on ottelun mattotuomari ja Ylihannuksella joutuu ensiksi mattoon ja puolalainen Julian Kvitt ensiksi yrittämään suorituksia matosta. Nopea puikkaus siinä, mutta Ylihannuksella ottaa nopean nousun sieltä alta pois ja sitten pääsee ahdistamaan joka puolalaista maton reunalle. Se oli hienosti noustu sieltä ja sen jälkeen tuo horjutus oli vielä todella vahva, mutta ei aivan johtanut pisteisiin saakka. Mutta kyllä tässä olisi toinen piste tosi nannaa. Tämä näyttää sitten todella hyvältä. Nythän Markon täytyy matosta tekemään vielä piste. Hetkisen kuluttua tuo 1,5 minuuttia painittu. Eli nyt Ylihannukselle näytetään tuo piste. Se pitää se 1,5 minuuttia sitä puolustusta hoitaa ja se tuli nyt hoidettua. Ja tilanne vaan on tällä hetkellä se, että jos puolalainen nyt pystyy puolustamaan Ylihannukselan pisteitä, niin puolalainen voittaa tämän jakson. Nyt kuitenkin turkkilainen mattotuomari Checker huomauttaa vähän Ylihannukselaa tuosta parterritilanteen avauksesta. Ja sieltä puolalainen tulee näppärästi ylös. Ei saanut Ylihannuksella oikein mitään tuossa nyt aikaiseksi. No samalla lailla puolalainen nyt pyörähti sieltä ylös, että Marko oli aika huolimaton tuossa tilanteessa. Nyt katsotaan, saako hän kierroksia tuohon matsiin. 15 sekuntia aikaa ja jaksovoitto on menossa puolalaiselle, mikäli sieltä ei tule liikettä. Hyvin Ylihannuksella kuitenkin yrittää, mutta matoreunalla ei onnistu pistesuorituksesta. Viimeinen 10 sekuntinen tällä jaksolla menossa ja se tietää sitä, että jos ei pistettä Ylihannuksella tee, niin jakso menee puolalaiselle. Ja näin pilli soi. Numerot ovat tasan 1-1 ja kun puolalainen teki tuon viimeisen pisteen, niin hänelle tuo jakso merkitään. Tämä ottelu ei kuitenkaan, vaikka Ylihannuksella se voittaisikin, niin ei vie häntä kuitenkaan vielä olympiapaikoille. Ei vie, tässä sarjassa on niin paljon painijoita, että tämä ottelun jälkeen pitäisi vielä seuraava kamppailu voittaa, että olisi siellä semifinaalivaiheessa ja varmasti 6 parhaan joukossa. Marko tietää kyllä tilanteen. Muista suomalaisistahan Rami Hietaniemi voitti ensimmäisellä kierroksella Igor Kostinsin, mutta hävisi sitten toisella kierroksella Mindaugaskas Ezerskinille, joten Hietaniemen mahdollisuudet jatkoon on siinä, että Ezerskis on finaalissa. Ja myös Kim Jussi Nurmela kärsi toisella kierroksella tappion korealaiselle Kimille, vaikka voittikin ensimmäisellä kierroksella Venezuelan Bartolozzin. Mutta takaisin Ylihannuksellan otteluun, jonka toinen jakso käynnistyy. Ja nyt Marko Ylihannukselalta tarvitaan ehdottomasti tällä toisella jaksolla voitto puolalaisesta Julian Kvitistä, että hän säilyttää mahdollisuutensa jatko-otteluihin. Tietysti se on aina muistettava, että jos Kvit menee finaaliin asti, niin silloin Ylihannuksella pääsee vielä keräilyotteluihin, mutta sen varaan ei passaa paljon laskea. 1,5 minuuttia painittu, tiukkaa käsipainia taas mennään. Hyvin puolalainen ottaa tuo Markon vasemman käden tuolta niskalta pois, että Marko ei pääse siitä tekemään noita lempiliikkeitään. Että puolalainen kyllä tuntee tässä lääkkeet, mutta Markon täytyy vaan pystyä vielä käyttämään monipuolisemmin omia vahvuuksia. 15 sekuntia on jäljellä vielä tätä pystypainiosuutta ja valmentajien neuvot on sitä, että sivulle pitäisi puikata, mutta ei Ylihannuksella sinne kyllä pääse. Viimeiset sekunnit tässä pystypainiosuudessa menossa ja näin
Mattotuomari turkkilainen Bekir Çeker puhaltaa pilliin ja nyt mennään jälleen arvontaan, kun pystystä ei kumpikaan pisteitä tehnyt. Ja jälleen voitto menee tässä arvonnassa puolalaiselle, joten Ylihannukselan kannalta harmillinen tilanne siinä mielessä, että hän joutuu sitten toisen kerran tuon, hän puolalainen menee sitten alle, ja jos pystyy sitten pitämään Ylihannukselan pisteitä, niin silloin toisenkin jakson voitto menee puolalaiselle. Mutta eipä ennakoida, puolalainen tarttuu nopeasti kiinni ja nyt mattotuomari Checker näyttää puolalaiselle huomautusta, että ei, näin ei pidä toimia. Ja nyt molempia on huomautettu ja nyt pitää olla tarkkana, ettei tule varoitusta. Tämä on tarkka paikka. Ei tunnu nyt tulevan, nyt huomautetaan. Nyt tulee vasta oikeastaan Ylihannukselalle onneksi se huomautus. Ja seuraavasta tulee ihan varmasti varoitus. Näin Fili soi ja nyt saa puolalainen aika hyvän otteen tuolta Ylihannukselan rintalastan alta. Kravatti otetaan viedään, mutta Ylihannuksella tulee pois. Ja on varmistanut, jos pysyy tiukasti pystyssä tässä tämän jakson, niin ottaa tuon puolustuspisteen. Mutta nyt pitäisi itse tehdä niitä pisteitä. Niitä tässä tarvitaan. Vielä 10 sekuntia on tätä hänen puolustusvuoroaan jäljellä, jonka jälkeen sitten puolalainen joutuu mattoon. Ja siinä on viimeistään se piste tehtävä, että hän tämän toisen jakson pystyy voittamaan. Näin on taisteltu sitten tuo puoliminuuttinen. Ja Marko Ylihannuksella saa tuon puolustuspisteen, johtaa 1-0, mutta nyt Pasi, nyt niitä pisteitä tosiaan tarvitaan. Nyt täytyy pitää puolalainen matossa, se on ensimmäinen tärkeä asia, sen jälkeen on mahdollisuus pisteisiin kyllä. Jälleen Checker näyttää, että Ylihannuksella ei ole aivan oikein tässä hommassa ja nyt tiukasti, ei nouse. Nyt näytetään sitten vuorosta puolalaiselle Julia Kvitille huomautusta. Ja nyt Ylihannuksella nappaa vyötä sieltä. Nyt pitää pisteitä tulla. Nyt pitää tulla. Ja siitä puolalainen ei pääse, ei tule vyörytystä. Vielä rajusti roikkuu nyt Ylihannuksella vyötäisillä ja siinä olisi kravatin vääntä, mutta ei, nyt kravatti ottaa, mutta se kääntyy pois, puolalainen tulee alta pois, voi harmin paikka, 15 sekuntia ja nyt pitää Ylihannuksella tehdä piste, ehdottomasti piste vahditaan sillä puolella, puolalainen on nyt tällä hetkellä vahvoilla tässä kamppailussa, kello käy ja Ylihannuksella pääsee puolittaiseen Lindeeni, mutta ei tuo ote lipeää irti ja näin kello käy auttamattomasti ja samalla pilli soi ja siinä se meni puolalainen. Puolalainen sai pisteen tällä toisella jaksolla puolustuksesta, nimenomaan sen jälkimmäisen pisteen, joka merkitsee sitä, että puolalainen Julian Kvit voittaa Marko Ylihannukselan jaksoin 2-0. Tällaiset on painisäännöt siinä. Kumpikaan mies ei pystynyt suorituspisteisiin. Molemmilla toki oli täydet mahdollisuudet siihen. Samat mahdollisuudet annettiin, mutta tällä kertaa puolalainen vei tällä tavalla tämä matsi. Nyt kyllä toivotaan, että puolalaisen isku jatkuu tästä eteenpäin, nimittäin se on ainut mahdollisuus Markolla nyt sitten olympiapaikkoihin. Marko Ylihannukselan 25. arvokisa piti sisällään 3 kamppailua. Miten summaisit tämänkertaisen kisarupeaman? No alku oli ihan rutiinivoitto. Eestiläisistä ei tarvinnut esittää suurempia taikatemppuja. Toinen matsi oli tosi kova armenialainen ja se kaatui hyvän painin jälkeen hyvällä painilla ja kolmas oli taas sitten aivan mitään sanomaton, kumpikaan ei tehnyt pisteen palaakaan ja kaveri voitti, sillä siisti, että pikkusen jäi harmittaan toi niin sanottu arpaonni tuossa viimeisessä matsissa, että se olisi voinut sen kääntää vielä, mutta se on tosiaan turhaa jossittelu nyt enää tässä vaiheessa. Kun sanoit, että pisteitä ei tullut, niin menikö ehkä kovin lataus siihen Julfalakian matsiin? Ei mennyt, että siinä oli paljon panosta vielä jäljellä ja mutta ei vaan irronnut pisteet, että kaveri oli sen verran käärme, että pääsi aina pystyyn sieltä mattopainitilanteesta. Mä en saanut oikein kunnolla tilanteita siinä pystyssäkään aikaiseksi. Yritin repiä kyllä, mutta ei vaan auennut. Kaveri paini hyvin. Näissä MM-kisapaineissa ei todellakaan ole kaikki toiminut niin kuin pitäisi. Kuinka paljon painia on häirinnyt se, että ei oikein kukaan tiedä, milloin joutuu matolle? No sehän siinä niin kuin kaikista ikävintä on, että tuossa jumppaat ja olet niin kuin valmiina, että nyt
seuraava matsi on sun, niin ilmoitetaan, että joo, että neljä välissä, että nyt on, tilanne on muuttunut, neljä matsia välissä. Että kyllä se aika lailla sitä häiritsee sitä keskittymistä kyllä, että se, jos sä oot valmiina, sulla ilmoitetaan, nyt et saakaan mennä, niin kyllä se on aika rasittavaa kyllä välillä. Jos vielä palataan tuohon puolalaista Julia Kvittiä vastaan käytyyn otteluun, niin mikä siinä oli mielestäsi se ratkaisevin asia, mikä sulta jäi puuttumaan? Pisteet jäi tekemättä. Että siinä nyt ei toki hirveästi ollut paikkojakaan niitä tehdä. Että en mä oikein toisenlaistakaan taktiikkaa siinä. Ehkä pojat sanoi, että olisi mennyt takavyön nostolle mennä, mutta heti kun mä yritin otetta kääntää, niin kaveri tuntui siltä, että nyt se nousee saman tien ylös, niin kuin nousikin sitten. En osaa kyllä sanoa, että siinä nyt mun mielestä Arpasen ratkaisi sen matsin ihan täysin, että siinä ei ollut niin kuin tosiaan pinnaakaan ei tehty, että tämmöistä se on aina välillä. Päätavoite jäi nyt saavuttamatta, eli se olympiapaikka, minkälaiset ajatukset ovat sen suhteen? No enpä mä nyt ole ehtinyt hirveästi sitä miettiä, että totta kai se harmittaa, että sitä nyt ei tullut, että nyt pitää mennä taas pitkän kaavan kautta. Mutta onhan sekin kokeiltu, että ei se nyt minä uutena yllätyksenä tule, että Tampereella on keväällä kovat kilpailut ja siellä on seuraavan kerran paikka jaossa, niin katsellaan. Minkälaiset ajatukset sinulla on kaiken kaikkiaan tulevaa talvea ajatellen? No kyllä jos niinku olympiapaikkaa täällä jäi monta kovaa niinku jäi rannalle, että kyllä se on kovan työn takana se paikka, että jos sen Tampereelta meinaa ottaa, niin siellä tosiaan vain yksi paikka jaossa, niin kyllä se on kovaa leikkiä, mutta sitten on vielä kaksi jäljellä senkin jälkeen, että väännetään talve lujasti, niin eikä siirtoa se lippu vielä. Kim-Jussi Nurmelan painit näissä maailmanmestaruuskisoissa jäivät kahteen otteluun. Venezuelan Bartolozzi kaatui 2-0, mutta sitten Korean Kim oli samoin numeroin sitten parempi sinua. Mikä jäi tässä tappiottelussa kaikkein eniten kismittämään? No en mä tiedä, jäikö siinä nyt erityisesti mikään osa-alue. Että mä olin selkeästi sitä huonompi. Että se kyllä sai ne mattoa, pystyspainit ihan tasasta, mutta matossa se sai vietyä sitten molemmilla jaksoilla. Että jos siinä nyt joku osa-alue pitää mainita, niin mulla oli matossa liikkuminen. Se oli niinku liian vähäistä, että sitten niistä se pääsi molemmista rokottamaan. Ekalla jaksolla rullista ja toisella jaksolla nostettua juntaan siitä edestä. Tykkäsitkö tällaisesta avauksesta? Venezuelalainen kuitenkin oli ihan luokkaa heikompi sinua ja seuraavaa vastustajaasi. No se on aina se ensimmäinen ottelu, se on aina paha, että tulee sieltä ketä vastaan vaan. Että kyllä sekin pääsi siinä mua kerran käsivarresta pyöräyttämään, mutta onneksi sen sai hoidettua sitten loppuun. No kuinka paljon jäi kismittämään se, että tavoitteena oleva olympiapaikka jäi saavuttamatta? Raakasti. Että korealainen hävisi sitten finaaliin päästä amerikkalaiselle ja mikäli hän olisi voittanut mennyt finaaliin, niin sitten olisi päässyt vielä jatkamaan paineja ja sitten olisi ollut se olympialippu taas mahdollisuus saada, mutta näin nyt kävi, että se jäi saamatta ja sille ei voi mitään. Oletko kuitenkin sitä mieltä, että kaikki tuli tehtyä juuri niin kuin pitikin valmistautumisessa näihin Bakun paineihin? No kyllä se niin pakko sanoa, että on tehty kaikki niin hyvin kuin on voitu, että täällä ollaan ja paidittiin, mutta se nyt ei riittänyt vaan tänään. Kuinka paljon sinua on häirinyt se, että näissä paineissa ei todellakaan ole järjestelyjen osalta toiminut kutakuinkin mikään? No, mua ei ole ainakaan henkilökohtaisesti niin paljon häirinyt kuin näitä, ketä pitää laihduttaa. Että kun joudutaan ensin yöllä etsiä hotellia 3 tuntia, seilata bussilla täällä edes takaisin ja sitten vielä lähdetään reeneihin, niin yli tunti on bussit myöhässä niin, ja punnitukset myöhästyy 40 minuuttia, niin näitä se ottaa kovasti varmaan tuonne kupoliin, että kenenkään joutuu laihduttaa ja odottaa, että pääsee juomaan. Sinutkin kuitenkin kutsuttiin jo kerran matolle ja poistettiin sieltä, että ei nyt vielä aloitetakaan tätä kamppailua. Mites tällaisen kanssa eletään? No se vaan pitää malttaa siinä, että toki se on vähän ikävää, että kun valmistaudut ja siihen hoitkeen tiedät, että on 2 ottelua välistä, yhtäkkiä tuleekin pitempi tauko ja tuleekin enemmän otteluita, niin se vaan pitää asennoitua siihen, että täällä on kaikki mahdollista ja aikataulut voi heittää mihin suuntaan vaan. Seuraava paikka, jossa olympiakisalippuja jaetaan, on Euroopan mestaruuskilpailut keväällä Tampereella. Ne on sinun seuraava suuri tähtäin. Kyllä, että nyt tuossa
pistetään kyllä iso pyörä pyörimään taas. Raakaa reeniä nyt päälle, ei tässä muuten tule mitään. Nurmolainen Rami Hietaniemi on tämän toisen kilpailupäivän suomalaistaistelija. Hän on nimittäin päässyt keräilyotteluihin asti, johtuen tietysti Mindauskas Eserskisin hyvistä paineista. Nimittäin Hietaniemi hävisi Eserskisille toisella kierroksella. Ja kun Eserskis taisteli itsensä finaaliin asti, niin Hietaniemelle tuli mahdollisuus keräilyotteluiden kautta sitten tavoitella olympiapaikkaa ja mahdollista maailmanmestaruusmitalia. Ja tässä ensimmäisessä keräilyottelussa häntä vastassa on Kirgistanin Azambat Erginbayev. Ensimmäistä minuuttia pystypainissa mennään ja hyvin leppoisissa merkeissä on aloitettu. Joo, kyllä Rami on tarkasti aloittanut, ettei tulisi tässä virheitä. Hän loukkasi hieman liettualaisen kanssa sormiaan ja niiden kanssa on tehty nyt kovasti tässä väliaikana töitä, että hän olisi ottelukunnossa. Ja ainakin alussa näyttää, että hän pystyy kuitenkin otteen ottamaan kädellään. Mattotuomari on valko-venäläinen Vladimir Sherba ja ensimmäinen arvonta tuo voiton Rami Hietaniemelle ja näin 24-vuotias nurmolainen pääsee ensiksi yrittämään pisteitä kirgistanilaisesta painijasta, joka painii siis punaisissa trikoissa ja Hietaniemi sinisissä. Erginbayev on parterre-asennossa ja näin pilli soi, ei saa oikein Hietaniemi kunnon otetta välittömästi ja lähtee hakemaan sitten kunnon vyörytystä, pyrkii sitomaan kirgistanilaisen käden, mutta hyvin punaisuunen ja trikoinen kirgistanilainen pysyy painissa mukana ja sitten nostoa lähtee nostamaan, hakemaan Hietaniemi, mutta hyvin liikkuu. Kirgistanilainen nopeasti vaihtaa vyörytykseen Hietaniemi ja napakasti siitä se kaksi pistettä vyörytyksellä tulee. Siltä tilanteen kautta mentiin tuohon tilanteeseen ja sitä kautta kaksi pistettä. Kirgisialainen yritti siinä selvästi viedä, että menisi yhtenä pisteenä, mutta vauhti oli niin kova, että putosi kyynärpään varaa ja kaksi pistettä tuli niin kuin kuuluikin. Ja nyt sitten puolustusvuorossa on Rami Hietaniemi. Näinhän tässä mennään. Ensimmäinen minuutti pystypainia ja sen jälkeen vuorotelle miehet pannaan mattoon. Ja nyt on sitten tiukasti taisteltava. Yhden pisteen tässä tietysti voi antaa punaisuuselle Erginbayeville, mutta ei yhtään enempää. Hyvin on puolustus vielä Hietaniemellä toiminut. 10 sekuntia on painiaikaa jäljellä vielä ja hyvin taistelee Hietaniemi. Jaksovoitto on tulossa ja oi, vetelee vähän naamastakin naapuri, mutta siitä ei kovaluinen Etelä-Pohjanmaa mies välitä. Ja näin ensimmäinen jakso on takana. Puolustuspiste tulee vielä siitä Rami Hietaniemelle ja 3-0 numeroin ensimmäinen jakso Suomeen. Hyvältä näytti tuo Ramin puolustus ja ihan selvää on, että toisella jaksolla pystypainiin hieman lisää aktiivisuutta. Matosta varma vyörytys ensimmäiseksi pois, sen jälkeen vasta nostoyrityksiä. Ja hyvä oma puolustus, niin kyllä tämä ottelu on niin kuin vahvasti Ramille menossa, mutta edelleen ei tippaakaan voi löysätä. Rami Hietaniemen valmennuksesta vastaa Juha Ahokas. Meidän raskaan sarjan monivuotinen edustajamme, joka ei näissä paineissa kuitenkaan ole mukana. Matti Hämäläinen painii tuossa raskaassa sarjassa sitten huomenna. Ja näin toinen jakso lähtee liikkeelle. Kirgistanin mies pyrkii hakemaan käsistä otetta, mutta ei ole vaikeuksia Hietaniemellä ainakaan tässä vaiheessa. Sieltä yrittää vyötäisille puikata punaisuinen Erginbayev, mutta ei onnistu. Hyvin pitää Hietaniemi Erginbayevin kädet aisoissa. Kyllä näyttää Sherpa, mattotuomari, että nyt tästä yritetään ja siitä käsivarresta yrittää Kirgistanin mies suoritusta. Joutuu itse alleen, siitä ei kun Hietaniemeä hyvitetä pisteellä, koska se oli selkeästi Erginbayevin yritys. 15 sekuntia on vielä ensimmäistä tätä pystypainijaksoa jäljellä, jonka jälkeen sitten mennään arvontaan, jos ei pisteitä ole tullut. Ja näin Vladimir Sherba, valko-venäläinen mattotuomari, katsoo, että ei Hietaniemellä ole siinä kunnon yritystä. Ja näin miehet pystyyn 5 sekuntia enää tätä pystypainiosuutta jäljellä. Tuossa olisi ollut erinomainen paikka kyllä pyörityksellä ottaa riittävän määrä pisteitä, mutta
Laine kyllä siinä tilanteessa puolusti todella hyvin. Rami voitti nyt arvonnan, eli hyvältä näyttää tätä toista jaksoakin ajatellen. Kirgistanilainen joutuu ensiksi mattoon ja valtava on mökä täällä Bakun suurhallissa, nimittäin Azerbaidžanin painija voitti oman ottelunsa tuossa A-matolla ja sekö sai hallin väen kyllä sellaisiin suosionosoituksiin, että ei paremmasta väliä. Eli nyt Kirgistanin mies sitten ensiksi mattoon. Minuutti mentiin pystypainia tällä toisella jaksolla ilman pisteitä. Ja nyt sitten Hietaniemi on tiukasti päällä hakemassa mahdollista vyörytyspistettä. Mutta mitä luulet, Pasi, kannattaako hänen jäädä Hietaniemen lähinnä luottamaan siihen omaan puolustukseensa? No kyllä vielä tiukalla ottella. Nyt ei ole aikaa enää tarpeeksi, mutta... Kyllä Ramilla hyvä puolustus oli ensimmäisellä jaksolla, mutta kyllä se niin tarkkaa peliä on, että varmasti Rami tosissaan tässä haki. Kirgistanilainen sulki todella hyvin kyllä tuon omaan puolustukseen vähän sääntöjen rajamaillakin. Ja nyt tämän ottelun toinen jakso ratkeaa tähän mattopuolustukseen. Rami Hietaniemi tulee sieltä alta pois. Se ei ollut siltatilanne. Ei ollut siltatilanne. Näin näyttää Sherpa mattotuomari. Ja nyt kun vaan Hietaniemi pysyy pystyssä tämän puolustusvuoron viimeiset 15 sekuntia, niin hän on voittanut tämän ottelun ja jatkaa sitten näitä keräilyotteluita eteenpäin. Seuraava vastustaja, jos voitto tulee, on unkarilainen Balázs, mutta vielä 5 sekuntia pitää Hietaniemen kestää ja sen hän näyttää kestävän. Sekunnit kuluvat. Hietaniemi voittaa ottelun jaksoin 2-0. Vastassa oli Kirgistanin Azambad Erginbayev. Se riitti tämä. Rami paini taktisesti sen hyvin, pääsi karkaamaan sieltä matosta ja tämä riitti Ramille. Vastustaja tuli kyllä raivokkaasti päälle tuossa lopussa ja Rami jo pari kertaa vilkasi kelloa, mutta hieno voitto. Rami Hietaniemi ehti huilailla vajaat puoli tuntia edellisen ottelun jälkeen, kun jo kutsu kuuluu uudelleen matolle. Ja vastassa ei suinkaan ole Balázs Unkarista, vaan iranilainen Kassem Rechaei. Se ei tässä paljon meitä hätkähdytä, jos vastustaja vaihtuu. Joo, sieltä tulospörssi pikkusen ontui, mutta onneksi Ramille vastustaja löydettiin ja varmasti valmennusjohto kerkesi kuitenkin analysoida, mitä materiaalia iranilaista löytyy. Ja uskon, että Rami on tässä valmis taistelemaan voitosta. Mattotuomari on azerbaidžanilainen Garib Aliyev ja näin ottelu on käynnistynyt. Tummakulmainen iranilainen on siinä sinisissä trikoissa ja nurmolainen Rami Hietaniemi, 24-vuotias jässikkä, sitten punaisissa trikoissa. Puoli minuuttia pystypainia menty. Vähän ronskimalta iranilainen hivenen näyttää. No iranilainen on kyllä vahva ja on ihan kokenut painia jo kaiken kaikkiaan, että monet turnaukset jo takana. Mutta vauhti ei ole kyllä tähän mennessä ollut mitenkään huimaa. Hetkisen kuluttua minuutti täyttyy tätä pystypainia ja minkälaisia pistesuorituksia miehet eivät ole saaneet aikaan. He luottavat siihen, että ratkaisut tehdään sitten matosta ja mennään jälleen tähälle varsin tutulle arvontatapahtumalle ja sieltä nousee lätkä ja punainen väri. Se merkitsee sitä, että Rami Hietaniemi pääsee ensiksi ottamaan otteita parterre-asennossa olevasta Kassem Rechaeista. Ja sitten puolen minuutin kuluttua mennään toisinpäin, eli Hietaniemi joutuu sitten alle. Hietaniemi ja hivenen huomautetaan. Nyt ei ole varaa enää minkäänlaisiin töppäilyihin, eikä sitä tapahtunutkaan. Isokokoinen iranilainen mätkähtää välittömästi mattoon ja kyllä on Ramilla vaikeata saada otetta sieltä. No nyt onneksi sai otteen kuitenkin, että iranilainen sulki aikansa, mutta sitten tuomari huomautti tuosta sulkemisesta ja Rami sai otteen päälle. Nyt olisi noston paikka siellä sivulla, mutta kato vaihto toiselle puolelle ja nyt ainakin alkuun nousi todella hyvin. Nyt on hyvä ote Ramilla ja sylistä lähtee vetämään Hietaniemi, mutta ei saa kuin yhden pisteen arvoisen suorituksen, koska siinä ei siltä tilanteeseen tuo tapahtuma johtanut. Joo, ote valui sen verran alas tuonne kainaloihin, että Rami ei pystynyt sieltä kääntämään iranilaista siltä tilanteeseen, mutta kuitenkin arvokas piste.
Loistava piste tässä tilanteessa. Ja nyt kun Hietaniemi pystyy vaan puolustautumaan ja ei anna iranilaiselle pistettäkään tässä tilanteessa, niin nyt kuitenkin nyt Rami vähän siinä liian aikaisin menee mattoon. Nyt vähän huomautellaan. Joo, ei enää voi, ei ole varaa siihen, eikä onneksi tullutkaan, että aloitukseen päätin. Heti pääsi kyllä vyötärölle helposti iranilainen kiinni. Nyt on pakko puolustaa, sillä pistettäkään ei kärsi antaa. Ei yhtään pistettä. 20 sekuntia on aikaa Rami Hietaniemelle ja Juha Virtanen valmentaja. No, sieltä vierestä karjuu rajusti ja kyllähän siinä menee vyörytys läpi. Eli väkivahva iranilainen vyöryttää pisteen arvoisesti. Voi harmin paikka. 8 sekuntia aikaa ottaa piste. Nyt joku järkevä hyökkäys on saatava aikaiseksi, että vähän helpon näköisesti Rami pyörähti tuohon vyörytykseen. Ja viimeiset sekunnit ja tuo jälkimmäinen piste tuo aina sen jaksovoiton. Ja nyt iranilainen on tässä jaksovoitossa kiinni. Yrittää vielä hätäisesti käsivarsi heittoa Hietaniemi, mutta se ei onnistu. Ja näin ensimmäinen jakso päättyy ja se päättyy iranilaisen Kasem Rechaen voittoon. Harmin paikka, kun Rami ei saanut sitä nopeammin sitä heittoasentoa valmiiksi siinä, kun nosto lähti. Nimittäin siinä olisi ollut eväät ihan laajakaariseenkin heittoon. Pikkusen mallausta ja kaveri kerkesi pudottaa otetta alemmaksi ja tämä oli vain yhden pisteen arvoinen. Näin kaikki kuitenkin vielä mahdollista. Nimittäin toinen jakso, jos kääntyy nurmolaiselle 24-vuotiaalle Hietaniemelle, niin sitten mennään jo kolmanteen jaksoon, jossa sitten ratkaisu voi tapahtua ja toivottavasti se tapahtuisikin sitten Hietaniemen eduksi, mutta tämä toinen jakso, se on nyt ilman muuta voitettava. Azerbaidžanilainen mattotuomari katsoo, että kaikki on kunnossa ja näin miehet lähtevät jälleen tähän pystypaini-osuuteen. Kovin paljon ei pisteitä näissäkään MM-paineissa pystystä kyllä ole tehty. No aika vähän, varsinkin kun nopeasti ottelijat muuttuvat erittäin tasaisiksi. Sieltä heikommat jyvät pudotetaan ensimmäisillä alkukierroksilla pois, niin pystypisteiden teko on todella vaikeata kovien miesten välillä minuutissa. Toki se mahdollista on. Puolisen minuuttia painittu tässä kamppailun toisella jaksolla. Ja pitää muistuttaa, että nimenomaan tämän ottelun voittaja menee sitten pronssikamppailuun ja varmistaa olympiakisapaikan. Sehän tässä nyt on latinkina. Erittäin isot on panokset ottelussa ja toivottavasti Rami äityy nyt oikein rajuun tappeluun ja pistää kaikki peliin, mitä vaan siellä treenikasalilla on käsivarsiin saatu. 50 sekuntia on pystypainia väännettyä. Hyvin pääsee Hietaniemi puikkaamaan sivulta, mutta ei aivan saa horjutettua iranilaisen tasapainoa ja näin minuutti on painittu ja näin ylituomari näyttää, että paini saa loppua tähän ja sen jälkeen sitten otetaan jälleen nuo arvonnat eteen ja olisiko niin, että punainen, kyllä, Hietaniemi voittaa jälleen arvonnan. Nyt meillä on tietyllä tavalla se etu, että Hietaniemi pääsee myöhemmin mattoon. No se on totta, mutta se tarkoittaa sitä, että siitä on etua ainoastaan silloin, jos menee, ettei kumpikaan tee suorituksia. Ja nyt ensin täytyisi kuitenkin pyrkiä tekemään matosta pisteitä. 10 sekuntia Hietaniemi on saanut yrittää matossa olevasta iranilaisesta Kasem Rechaeista pisteitä, mutta vielä ei ole pistettä irronnut. Hyvin pakenee iranilainen matossa, pitää koko ajan pienessä liikkeessä itseään, joten Hietaniemi ei pääse oikein kunnon iskuun. Vielä 5 sekuntia, mutta vaikealta tuntuu. Ei nurmolainen saa, ei saa kyllä minkäänlaista suoritusta aikaiseksi, joten nyt sitten tässä ratkeaa aika paljon Rami Hietaniemen osalta seuraavassa mattopuolustustilanteessa. Hietaniemen on puolustettava nyt niin tiiviisti, että hän ei anna pistettäkään iranilaiselle ja sitä kautta voittaisi toisen jakson ja siirtäisi ottelun ratkaisun kolmanteen jaksoon. Tämä on ainut mahdollisuus, eli puhdas puolustusmatosta. Toki saa passata iranilaisen vaikka selälleen, sehän passaa meille, mutta yhtään pistettä ei ole varaa antaa. Nopeasti kääntää iranilainen tuon juntta-otteen mahdolliseen vyörytysotteeseen. Vyörytyksellä hän sai ensimmäisellä jaksolla pisteen ja sitä lähtee pitkärajainen iranilainen nytkin yrittämään. Vielä 15 sekuntia aikaa. Hyvin lataa iranilainen itsensä, mutta hyvin puolustaa nyt Hietaniemi molemmille puolille. Mutta siitä se vain nyt menee. Kyllä ei mahda Hietaniemi mitään. Hyvä vyöryttäjä on iranilainen ja ottaa tarvittavat pisteet. 2-0 pisteet tässä toisella jaksolla näyttävät jäävän voimaan. Ja
kyllä tilanne on se, että tässä ei ole kyllä kovin paljon enää tehtävissä. Kovasti Hietaniemi repii, mutta samalla ottelu päättyy ja samalla päättyy Rami Hietaniemen tie näissä maailmanmestaruuskisoissa. Hän ei selviä 8 parhaan joukkoon eikä tuo Suomelle olympiapaikkaa. No kyllä se todella epätodennäköistä on, kun hän oli tuossa yläosassa kaaviota. Toki emme ole noita ottelupisteitä vielä tarkistaneet, mutta Rami sai 8 ottelupistettä tästä kokoon ja todennäköisesti se ei riitä kyllä 8 parhaan joukkoon. Pitkää päivää ovat tehneet Pasi Sarkkinen, Pertti Tapola ja myöskin kuvaaja Markku Rantala tuolla paikan päällä Bakussa. Ja noihin Pasi Sarkkisen viimeisiin sanoihin voidaan kuitenkin tehdä pieni ilahduttava täsmennys, sillä Rami Hietaniemellä on tänään vielä näiden finaalien jälkeen uusinta ottelu 8. sijasta. Normaalistihan sellaista ei tarvittaisi, mutta koska näissä Bakun maailmanmestaruuskilpailuissa 8 parhaalle jaetaan olympiapaikat, niin se tarkoittaa sitä, että Ruotsin Jimmy Lidbergia vastaan Hietaniemen vertailu on tällä hetkellä yhtälainen, ja sen vuoksi suomalaisen ja ruotsalaisen välillä käydään vielä taistelua tuosta olympiapaikasta, eli näiden kisojen 8. sijasta. Tässä samalla pyörii jo kuvaa tuosta miesten 74-kiloisten loppuottelusta. Siinä Tanskan Mark Madsen pyrkii urallaan 3. peräntäiseen maailmanmestaruusmitaliin, ja hänen haastajanaan on punaisissa painiva bulgarialainen Javor Dimitrov Yanakiev, joka sijoittui Euroopan mestaruuskilpailuissa 5. tämän kevään aikana. Studiossa tapahtumia seuraa myöskin EM-kisojen pronssimitalisti Haaparannalta vuodelta 2004 Ari Härkänen. Samalla kun tuo loppuottelu 7.4. on käynnissä, niin kerro sinä päällimmäiset mietteesi suomalaisten tämänpäiväisestä panoksesta. No, kaverit on kyllä painanut ihan hyvin, mutta tämmöisiä pieniä viime hetken taisteluvoittoja on jäänyt kaipaamaan tässä. Että hyviä otteluita kyllä on. Mitä ajattelet etukäteen siitä, että kun tänään vielä tulla Bakussa Hietaniemi ja Lidberg, tutut miehet, iskevät vastakkain, ja Lidbergillä on tietysti kokemusta enemmän arvokisamitaliansa myötä, niin kuinka siinä ottelussa käy? Luotan kyllä Ramiin aika vahvasti, että Rami on tosi hyvässä kunnossa, mutta kova ottelu tulee kyllä. Ja kova ottelu on käynnissä nytkin, kun painitaan ensimmäistä jaksoa, siis 74-kiloisten sarjassa. Marko Ylihannuksella ei valitettavasti ole tässä loppuottelussa, ei ollut myöskään vuonna 2005, sai silloin pronssia ja silloinkin Tanskan Madsen sinitrikoinen painija pudotti hänet. Ja näin ollen tuo tanskalaisen MM-kisojen mitalitili aukesi silloin. Hän otti hopeaa ja toisti mitalitemppunsa vuosi sitten Kiinassa yltämällä pronssiin. Yanakijevillä, 22-vuotiaalla bulgarialaisella, puolestaan on vielä mitalitili aukaisematta, joten aika nuoria miehiä, kun tanskalainenkin on vasta 23-vuotias, nyt nähdään tässä finaalissa. Ja tämä ensimmäinen mattopainijakso päättyy saman tien tällä ensimmäisellä jaksolla, ja siitä Yanakijev puolustaa itselleen ensimmäisen pisteensä. Madsenilla olisi mahdollisuus tasoitukseen, kun vielä 30 sekuntia on jäljellä. Parterre-asentoon meneminen on aika tiukkaa puuhaa, Ari Härkänen. Joo, siinä on kovaa. Kova tappelu, että kumpi uskaltaa huijata enemmän siinä tuomarin. Yanakijev lähtee viemään ja onnistuu, nappaa sieltä pisteet ja ottaa tukevan otteen tämän ensimmäisen jakson voitosta. Madsen on joutunut tähän mennessä painimaan päivän aikana jo 5 ottelua ja bulgarialainen on selviytynyt 4. Ja kun katselee tuota Madsenin käymien ottelujen listaa, niin ei ole ihme, jos alkaa tässä vaiheessa päivää jaloissa hieman painaa. Hänellä oli ensimmäisenä vastassa Kreikan Solontkis, sitten Azerbaidžanin kova Abdulov, Konstantin Schneider Saksasta, tuttu myöskin Ylihannukselalle ja suomalaisille, sitten Ranskan Guenot, ja vielä hän otti myöskin mittaa puolalaisesta Marko Ylihannukselan tänä päivänä kaataneesta Julian Kvittistä ja selvitti hänetkin, joten ei ole ihme, että Yanakijev on vähän vahvempi.
Ja kun käydään tuota bulgarialaisen listaa läpi tähän asti ennen finaalia, niin Irlannin Dorgan oli ensimmäinen vastustaja, sitten Liettua Ben Kaitis, Kuuban Herrero ja vielä Kasakstanin mieskin osui matkan varrelle, mutta vain 4 kamppailua tanskalaisen 5 verrattuna. Ari Härkänen, tiedät sen rasituksen, joka tällä nykymuotoisella painilla urheilijoita kohtaa, kun yhdessä päivässä pitää koko setti hoitaa. Miten sitä kuvailisit? No kyllä jos 6 ottelua joutuu päivässä painemaan, niin kyllä se on aika kova touhua. Ja varsinkin loppumetreillä ne otteluiden välit on niin pieniä, että siinä kyllä kuntoa koetellaan. Mutta Matsenilla tunnetusti on aika kova kunto, että hirveä tekemään töitä tuossa pystyssä. Että hakkaa, riuhtoo, repii ja tönii. Veikkaan, että hänellä ei kunto lopu kesken kyllä. 2 perättäistä MM-mitalia saavat seurakseen 3. Se on tanskalaispainijalta aika kovan luokan suoritus. Mutta toisella jaksolla hänen pitäisi tasoittaa 1-1 siirtääkseen ratkaisun vielä 3. jaksolle. Viimeiset sekunnit, tai viimeinen puoliminuuttinen pystypainista on käynnistynyt ja sitten todennäköisesti arppa kaivetaan jälleen esiin. Jos suorituspisteitä nähdään, niin silloin arvontaa ei tarvita tuossa 60 sekunnin jälkeen. Kovasti tanskalainen tekee töitä kyllä jatkuvasti. Minuutti on painittu ja laikka esiin. Sieltä. Näkyviin punainen ja Janakijev on tässä tilanteessa onnekkaampi ja aika suurta rooliahan nykypainissa tuo arvonta näyttelee. Jos suorituksia ei nähdä ja 0,5 minuuttia per mies puolustetaan, niin silloin arvonnan voittaja vie tasapisteissä jakson nimissä 1-1. Ja Janakijevillä on loistava tilaisuus hoitaa seuraavan minuutin aikana itselleen maailmanmestaruus. Lähtee viemään tiukasti tuonne maton reunalle ja ottaa sieltä pisteitä. Ja kyllä tämä finaali alkaa saada kaiken kaikkiaan jo ratkaisun merkkejä. Pahalta näyttää tanskalaisen kannalta tällä hetkellä. Tanska on noussut painissa Skandinaaviassa Suomen ja Ruotsin rinnalle. Ruotsillakaan näissä kisoissa ei vielä mitalia ole, ja Suomenkin osalta toiveet ovat koko ajan hieman pienenemään päin. Matti Hämäläinen painii huomenna sitten raskaassa sarjassa, ja hänen ensimmäisen kierroksen vastustajansa on Aleksander Chernetsky Ukrainasta, ja Sarjana Savola puolestaan lähtee vielä painimaan naisten 48-kiloisissa sitten, kun todenteolla nuo naisten painoluokat pääsevät vauhtiin. Ja jälleen huomautetaan. Miten tulkitsit tilannetta? On aina vaikea tilanne tuomarille katsoa, että kumpi tuossa nyt enemmän huijaa. Että aha, tällä kertaa katsottiin, että tanskalainen teki virhettä. Kyllä siinä alla punainenkin liikkui vähän liian aikaisen. Että nämä on vähän tämmöisiä tulkinnollisia. Harmi vaan tanskalaisen kannalta, että näin kävi tällä kertaa. Ottelu taitaa olla selvä. 0,5 minuuttia jäljellä. Janakijevillä jaksovoitto alla ja 1-0 pisteet tässä toisella jaksolla. Ja maailmanmestaruus hämöttää, mutta Madsenillekin on joka tapauksessa tulossa 3. perättäinen MM-mitali. Aika monen saavutus nuorelle miehelle. 3 arvokisan mitalia tai MM-mitalia peräkkäin. Ja näin siinä käy, että aika loppuu, tekee työtään vielä viime hetkellä bulgarialaisen eduksi ja Madsen on finaalissa lyöty.
Janakijev on tämän ottelun voittaja. Ja Mark Madsen joutuu tyytymään hopeaan. Bulgarialainen saa sieltä maan miehiltään ja valmentajiltaan onnitteluja, mutta mattotuomari komentaa heidät vielä molemmat tuohon keskelle tuomion julistamista kuulemaan. Janakijev voittaa myöskin toisen jakson 3-0 ja näin ottelun puhtaasti jaksoin 2-0. 74 kiloisissa alkaa olla vähän tuollaista vallanvaihtoa nyt, kun vanhat ovat väistymässä ja nuoret reilut parikymppiset ovat tulossa tilalle. Pääsette samalla vielä näihin palkintojen joko tunnelmiin ja Bulgarian voiton juhliin. Tässä on nimittäin ollut aikamoinen näytelmä tuolla Bakussa. Järjestelyjä ei ole hirvittävästi kehuttu näissä kisoissa ja Bulgarian kansallishymniä ei sieltä löytynyt sitten millään soitettavaksi. Ja yleisö taputtaa ainoastaan mestarille, mutta ei tullut, ei sitten löytynyt mistään tuota hymniä soitettavaksi. Ja näin maailmanmestari Javor Dimitrov Janakijev Bulgariasta joutuu tyytymään pelkkiin yleisön suosion osoituksiin. Hän on siellä keskimmäisenä Mark Madsen vasemmalla ja sitten Ranskan Kuenoo ja Liettuan Ben Kaitis ovat mukana myöskin palkintojen jakotilaisuudessa voitettuaan tässä sarjassa pronssimitalit. Mutta paljon ei ole kisoja kehuttu. Välillä näitä oltiin 2007 vuoden paineja siirtämässä jo Tampereella ja jälkikäteen tekisi melkein mieli sanoa, että ihan aiheesta. Kyllä. Baku on yksi niistä kaupungeista, yksi kuudesta, joka on hakenut myöskin kesäolympialla. Mennään seuraavaan pronssimitalimatsiin ja siellä on kaksi suomalaisillekin tuttua painia tulossa Molskille. Badrikasai ja Ara Abrahamian, georgialainen ja ruotsalainen. Meikäläisetkin ovat näitä miehiä vastaan otelleet useasti ja georgialainen painii punaisessa trikoossa ja Ara Abrahamian ruotsalainen puolestaan sinisissä. Georgian poika on vaihtanut sarjaa tässä muutaman viimeisen vuoden aikana. Ne oli 7-4 todella kova. Voitti useita turnauksia ja arvokisamitaleita siellä. Että on vähän ottanut massaa lisää ja päättänyt vaihtaa sarjaa. Ja näyttää hyvin toimivan. Abrahamian hävisi tuossa semifinaalivaiheessa Venäjän vanhalle tutulle Aleksei Mishinille ja pääsi kuitenkin semifinaalitappionsa jälkeen suoraan pronssiotteluun ja Badrikasaja puolestaan on sarjan tulokkaana uutena miehenä raivannut tiensä keräilyjen kautta tähän vaiheeseen. Ensimmäinen minuutti on näiden miesten välillä painittu ilman pistesuorituksia, joten vaikka siinä kovasti Gasaja yrittää ja kellonkin pitäisi jo pysähtyä ja maattotuomarin pillinsä viheltää, niin kyllä nyt ollaan jo yliajalla. Tai sitten tuo järjestäjien systeemi jälleen kerran on käynyt omia aikojaan. Joka tapauksessa mitään erityistä ei tapahdu kuitenkaan ensimmäisen minuutin kuluessa, mutta seuraavaksi nähdään sitten, mitä arvonta tuo tullessaan. Sieltä sininen Abrahamian on tässä tilanteessa vahvempi. Hän on Ateenan olympiahopeamitalisti, ruotsalaisen painin tämänhetkisiä yksi ja suurimpia nimiä. Nopeasti kuitenkin Kasaaja purkaa tuon parterre-asennon ja Abrahamian lähtee hakemaan sitten otetta vyötäisiltä. Vyörytystä yrittää Abrahamian, mutta Kasaaja vääntää väkisin vielä edelleen vatsapuolensa tuohon mattoon kiinni. Uusi yritys Abrahamianilta, mutta vielä tähänkään nykäisyyn Kasaaja ei lähde ja puolustus kestää. Vielä yksi yritys joukkoon mahtuu, mutta sitten pilli soi ja puolustamalla Kasaajalle 1-0 johto. Aika helpon näköistä oli puolustus. Lähti jopa hakemaan vippiä tuossa, että olisi saanut kakkosen tehty. Tanska on mitalinsa saanut. Suomella ei vielä sellaista ole. Ja Ruotsilla Leo Müllerin ja
sitten muun valmennusjohdon tutun puolalaismiehen valvovien silmien alla on tämäkin ottelu menossa. Ja nyt vieraat oli toinen valmentaja. Totta kai Suomenkin päävalmentajan pestistä kiinnostunut mies katselee siellä vähän ihmeissään, kun Abrahamianille annetaan varoitus ja kasaaja saa tästä pisteen. Ja on ikävää, että tämmöiset ottelut ratkaistaan varoitusten muodossa, mutta tämä on erittäin vaikea tilanne tämä junttaote, että molemmat pelkää, tai varsinkin alla oleva pelkää sitä, että jos vähänkin myöhästyy, niin sitten on, sit on kauheita kyytiä. Että sinne pitää olla vähän pitää ottaa etukäteen sitä liikahdusta siinä. Kaksi pistettä tuli tuosta, eli puolustuspinna on pohjalla ja sitten kaksi ruotsalaisen saaman varoituksen myötä ja vielä vääntää Badri Kasaaja päälläkin. Tavoitteena on yrittämistä. Jakson voitto, ajan peluutahan se käytännössä kuitenkin on ja tuo ensimmäinen jakso päättyy saman tien. Se päättyy ruotsalaistappioon ja nyt on sitten aika mennä kuuntelemaan valmentajien ohjeita. Siellä Mylläri myöskin kuvissa. 84-kiloisten loppuottelussa Brad Waring, yhdysvaltalainen, saa siis vastaansa Alexei Mishinin, miehen, joka on ollut vahva tekijä tässä ihan Atenan olympiavoittoa myöten tässä 84-kiloisten sarjassa. Toinen jakso on käynnistynyt. Nyt on Abrahamianille merkitty tuohon grafiikkaan tähti ja ikään kuin tunnustus siitä, että hän olisi ensimmäisen jakson voittaja, mutta me emme Ari Härkäsen kanssa siihen kyllä luota, vaan toteamme, että kasaaja vei ensimmäisen jakson. Joo, kyllä se niin on, että siellä on tullut taas pikku virhe. Ei ensimmäistä kertaa eikä ilmeisesti valitettavasti viimeistäkään kertaa tässä turnauksessa. EM-kisoissa keväällä Kim Jussi Nurmelan painiessa siellä 5 Mishin tuleva tämän iltainen finaalisti vei jälleen kerran voiton sielläkin puolella, joten kovassa kunnossa on venäläinen ollut ja varmasti kokenutta Brad Waringia vastaan suurempi suosikki kohta koittavaan loppuotteluun, mutta tämä kamppailu täytyy katsoa ensiksi päätökseen saakka. Abrahamianilta otettiin nyt tuolla grafiikassakin tuo jaksovoitto pois ja kasaaja on sitten merkitty tähdellä sen johdosta, että hänellä on yhden jakson päässä sarjan 84 kiloa pronssimitali. Georgialaisyleisö, jota myöskin Azerbaidžanissa tuntuu olevan, elää vahvasti Badri Kasaajan taistelussa mukana. Abrahamian on arvonnassa onnekkaampi ja nyt jos mitään ihmeellistä ei tule minuutin aikana, niin tämä tilannehan on tasoittumaan päin, mutta katsotaan, mahdollisuuksia ja aikaa riittää molemmille. Hyvin häiritsee taas Georgian mies tuolla, että ei otettakaan kiinni. Mylläri ohjeistaa. Ja yleisö viettää. Ja aika on täysi. Puolustamalla Badri Kasaaja ottaa ottelun toisella jaksolla 1-0 johdon haltuunsa. Abrahamianilla kuitenkin samaan temppuun yltäessään mahdollisuus siirtää ratkaisua eteenpäin. ...15 sekuntia jäljellä tätä jaksoa ja siinä on yritys kyllä kasaajalla pronssimitalin ratkaisemiseen, mutta Abrahamian ei luovuta. Aika varman näköistä puolustamista, ei ollut mitään hätää. Ja se riittää. Se riittää tämän toisen jakson voittoon pistein 1-1. Viimeisen pisteen tekijä on vahvimmilla
jos eivät varoitukset sitten astu tuohon tilanteeseen mukaan. Jaksot ovat nyt kokonaisuudessaankin 1-1. Barry Kasaaja oli vielä olympiavuonna 2004 74-kiloisten mies, mutta sitten vuodesta 2005 eteenpäin hän on paininut tässä 84-kiloisten sarjassa. Oli Varnan kisoissa kolmonen ja se on hänen 84-kiloisten ainoa mitalinsa. Ja sitten on sylissä ruotsalainen, tiukasti Kasaaja vie ja heittää, mutta ei saa käännettyä selälleen. Piste tuli. Mutta enempäänkin oli aineksia. Joo, aivan loistavia puikkeja ollut monta jo tässä ottelussa, että nyt tuli onnistunut puikki. Ehkä hiukan aikaisemmin, kun olisi lähtenyt lyömään, niin olisi voinut saada kolmosenkin tuosta. Että vähän aikaili. Tuo on vahvasti nyt kiinni mitalissa. Kasaaja muistetaan myöskin Seinäjoen Euroopan mestaruuskilpailujen 74-kiloisten sarjan kultamitalistina. Hänellä on niin ikään tuo sama saavutus junioripuolelta EM-kultavuodelta 1999. MM-kisoissa Seinäjoen jälkeen Moskovassa hän sijoittui kakkoseksi 74-kiloisten sarjassa ja nyt on sitten loppusuoran aika. Näyttää vähän, ettei edes lähde yrittämään mitään. Että luottaa mattopuolustukseen, että voittaa ottanut sillä. Yksi piste Abrahamianille tässä. Ja sitten viimeinen 30-sekuntinen ja Badri Kasaaja ja Ruotsi ja Ara Abrahamian ja Leo Mylleri saavat vielä viimeisen haasteen lyödä pöytään ennen kuin georgialaisen mestaruus kuulutetaan kirkossa. Ja siinä oli jo lähellä puoli ja toisin oli mahdollisuuksia. Kasaaja nousi nopeasti ylös. Siinä Abrahamian jalka tuli vähän tuonne georgialaisen jalan taakse ja se tuomittiin kampiksi sen takia ottelua jatketaan pystystä. Abrahamian viimeiset väkevät yritykset vielä Kasaajan johdon kiinni kuromiseen ja pahasti puskee siinä jo Kasaaja. Kovaa taistelua käydään, siinä lyövät miehet päätään toisiaan vasten, mutta tulosta se ei kuitenkaan näytä muuksi muuttavan. Badri Kasaaja on tyytyväinen, jälleen kerran tulee arvokisamitali kreikkalais-roomalaisissa painissa 74-kiloisissa Seinäjoella siis. Hän kukisti Vartaressa Murgatjevin 5,5 vuotta sitten ja MM-kilpailuissa samana vuonna. Puntit menivät toisinpäin silloin, Kasaaja hävisi Samurgacheville loppuottelussa, mutta tässä on se näyttävin suoritus. Harmi vaan, kun sitä puikkia itsessään ei näytetty, että se oli loistava puikkaus. Mutta oikea mies voitti, että teki hienon suorituksen tuossa. Abrahamian tyytyy tässä turnauksessa nyt sitten väkisinkin 5. sijaan, mutta on hankkinut Ruotsille edustuspaikan Pekingin olympialaisiin, kuten muutkin pronssiottelussa hävinneet. Ja meillä suomalaisillahan tänään siis vielä jännitettävää on. Tässä lähetyksessä välttämättä suorassa sellaisessa, ette ainakaan ehkä näe Rami Hietaniemen taistelua Ruotsin Jimmy Lidbergia vastaan, mutta teemme parhaamme TV2 lähetystä silmällä pitäen, josko vielä saisimme sieltä kuvaa paikan päältä, kun miehet vääntävät mitalitaistelun ulkopuolella turnauksen 8. sijasta 96-kiloisten sarjassa ja samalla Pekingin olympiapaikasta. Alexei Bishin, Russia.
Brad Wayne en rouge, États-Unis, et en bleu, Alexei Mishin, la Russie. In mat B, Brad Waring. Finaali on alkamassa tässä painoluokassa ja se on USA:n ja Venäjän välinen kova koitos. Mikäli vanhat merkit pitää yhtään paikkansa, niin jenkki tulee aika kovaa päälle ja pyrkii sillä horjuttamaan Mishinin kovaa painia pystyssä ja matossa. Elikkä Mishin on kyllä varma painia, mutta jenkki saattaa pystyä hakkaamisellaan horjuttamaan sitä. Brad Waring on iältään 30-vuotias painija, Bradley Waring oikealta nimeltään, ja hän on tähän mennessä saavuttanut menestystä ennen kaikkea noissa Pan-Amerikan kisoissa. Olympialaisissa Ateenassa hän oli 11. Näin päästään ottelemaan 84-kiloisten maailman mestaruudesta Bakun kisoissa ja tuolla vastakkain ovat Venäjän Alexei Mishin sinisessä trikoossa ja Bradley Waring Yhdysvalloista punaisessa ja suomalaisväriäkin matolla, kun Pertti Vehviläinen, kokenut tuomari, on ottelussa matolla. Hän on tätä nykyään myöskin Painiliiton toiminnanjohtaja ja kyllä suomalaista painia arvostetaan, kun Vehviläinen saa näiden kovien miesten välisen koitoksen tuomittavakseen. Alexei Mishinin arvoluettelossa on tietysti tuoreimpana Euroopan mestaruus keväältä Bulgarian kisoista, mutta ehkä kovimpana merittinä tuo Ateenan olympiavoitto Waringillä. Tähän asti suurimmat saavutukset ovat tulleet Pan-Amerikan kisoissa. Hän on muun muassa tämän vuoden mestari siellä 84-kiloisten sarjassa. Waring pudotti tuossa semifinaalivaiheessa finaalista pois Korean Kimin, joka puolestaan pudotti Kim Jussi Nurmelan. Ottelu, pronssiottelut on tässä painoluokassa jo saatu käytyä ja niissä kävi sillä lailla, että Iranin saman Tahmasebi kukisti Kimin ja otti ensimmäisen pronssimitalin ja toisessa Padrikasa ja georgialainen pystyi kukistamaan Ruotsin Ara Abrahamienin, joten pronssit menevät tässä painoluokassa Iraniin ja Georgiaan. Vehviläinen on arpansa heittänyt ja Alexei Mishin on tässä onnekkaampi ja saa vielä viimeiset ohjeet suomalaiselta mattotuomarilta. Yllättävän rauhallisesti jenkki paini kyllä pystyssä äsken, että odotin paljon kovempaa tahtia. Ja sitten on Mishinillä ote ja hän pyrkii ja painaa siinä komeasti vastustajan hartioita mattoon. Ei se ihan laajakaarinen suoritus ollut, mutta näyttävä kuitenkin tähän loppuottelun mattopainiosuuden aluksi. Jenkki otti vielä jalasta kiinni, että tuli vielä varoitus. Että sen takia heitto ei lähtenyt täydellisesti. Kolme pistettä eli kaksi suorituksesta ja yksi varoituksella. Näin kai tuo on tulkittava. Ainakin Vehviläisen kanssa näimme saman asian, mutta en tiedä. Joo, kyllä muutkin tuomarit olisivat samaa mieltä. Arvostelutuomari yhtyy tähän, ylituomari ei puutu asiaan ja sitten kamppailu jatkuu. Mishinillä on yhä mahdollisuus juntaottoon. Hän lähti väkivahvasti nostamaan Brad Waringia haastajaa tässä loppuottelun ensimmäisellä jaksolla. Ja sitten vaihdetaan vuoroa ja pistetään miehet toisinpäin. Le président de la Fédération algérienne de lutte. Waringillä puolestaan mahdollisuus juntaotteeseen, hän vaihtaa sitä kravaatiksi, mutta Mishin sulkee ja nousee ylös ja pisteet ovat nyt sitten 4-0, kun ensimmäisen jakson loppu häämöttää.
aika varmaa työskentelyä Michiniltä. Ei mitään hätää matossa. Rutiinia on tullut vuosien saatossa, arvokisan menestystä vaikka kuinka paljon, ja Euroopan mestaruuksiakin hänellä on tämän vuoden kultamitalin lisäksi myöskin vuodelta 2005, eli Bulgaria on ollut Michinille hyvä paikka. Hän on mestari sekä tämän kevään Sofian kilpailuista että 2,5 vuoden takaisista Varnan koitoksista. Euroopan mestaruus tuli myöskin Belgradissa sinä vuonna, kun tämän päivän syntymäpäiväsankari 38-vuotias Juha Ahokas ylsi kultamitali. Ja tässä nähdään tuo Michinin yritys ja siitä niitä pisteitä ropisee. 3 näyttää Vehviläinen ja varoitusta päälle, ja sieltä nuo perusteet tämänhetkiselle tilanteelle ja ensimmäisen jakson voitolle vielä vahvistetaan. Juha Ahokkaan päivän syntymäpäiväsankarin valmennettaviin kuuluva Rami Hietaniemi kamppailee tänään siis vielä ei mitalista, mutta 8. sijasta uusintaottelussa Jimmy Lidbergin kanssa, ja olympiapaikka on panoksena, mutta nyt on käynnissä kamppailu maailman mestaruudesta. Selvästi jenkki laittaa vauhtia lisää, yrittää sillä saada väsytettyä vastustajaa. Mutta Michin helposti blokkailee nuo yritykset ja rauhoittaa painin. Itse asiassa Michinillä, vaikka hänellä on 3 Euroopan mestaruutta ja 1 olympiakulta, niin tuo maailmanmestaruus vielä puuttuu. Nyt on pystyssä kova ote puolin ja toisin, ja ennen kaikkea Brad Waring yrittää tässä nyt sitten todenteolla ristivyöstä saada ratkaisua. Mutta ei onnistu siinä, ja arvan perusteella jatketaan. Eikä se tainnut aivan ristivyö olla, mutta ote kuitenkin, ja nyt on sitten mattopainin osuudella Veringillä mahdollisuus, koska hän on onnekkaampi ja pääsee ensimmäisenä yrittämään, ja jälkimmäinen puolustusvuoro jää nimenomaan yhdysvaltalaiselle. Junta ote vaihtuu ja Michin puolustaa. Michin on aktiivinen tuolla matossa ja pyrkii kaikin keinoin horjuttamaan vastustajansa mahdollista vyörytysotetta. Ei kyllä kertaakaan saanut jenkki mahdollisuutta edes yrittää pisteitä. Michin puolustaa, ottaa toisen jakson 1-0 johdon, mutta nyt hänen täytyy pystyä, jos mielii ratkaista ensimmäistä aikuisten maailmanmestaruuttaan, hän täytyy pystyä tässä vielä kunnon suoritukseen. 3. jakso on hänelle mahdollinen myöskin kultamitalin kannalta, mutta Veringille viimeinen mahdollisuus on nyt jo käynnissä. Tämä jakso pitää yhdysvaltalaisen hoitaa, muuten ottelu päättyy. Tiukka ote kravaatista, ja sieltä pyörähtää. Alexei Michin ottaa Brad Veringistä sellaisen otteen, että hartiat kastuvat ja Vehviläinen laskee, mutta vielä nousee Vering ylös. Michinillä kuitenkin tiukasti oli siinä jo maailmanmestaruuden ratkeamisen paikka, ja nyt aikaa on vähän ja Michin on menossa ensimmäistä kertaa MM-kultaan. Olympiavoittaja ja kolminkertainen Euroopan mestari saa sen, mitä on. On Bakusta lähtenyt hakemaan. Vering taisteli verissä päin, antoi hyvän vastuksen, niin kuin Ari Härkänen asiantuntijana totesi. Tässä lähdettiin vääntämään kovasti, ja se myllytys, se ei täydellä teholla Veringiltä koskaan tullut esiin, mutta joka tapauksessa ihan kultamitalin arvoinen kamppailuhan tässä nähtiin. Joo, kyllä jenkki luotti tuohon mattopaini, mutta missä otti niin järkyttävän tiukan kravaatin tuossa, että ei ollut mitään mahdollisuuksia. Ammattimies. Gold medalist and the world champion Alexei Michin, Russian Federation. Siinä vähän jalkaakin vasten otetaan tuota kravattia, mutta se kuuluu luonteeseen. Aiemmin Michin on päässyt viime vuonna M-pronssiin. 2 vuotta sitten Budapestissa hän oli finaalissa mukana ja oli silloin 2.
finaalin ulkopuolelle ja hän sijoittui kolmanneksi. Sitten on loppuottelun aika. 96-kiloisten finaalissa vastakkain ovat tasaväkiseksi etukäteen veikatut Mindaugas Ezerskis Liettuasta, Rami Hietaniemen Kukista ja Ramaz Nodzadze Georgiasta. Ezerskis painii tässä ottelussa punaisessa trikoossa ja Georgian Nodzadze ottelee sinisessä painiasussa. Näin lyödään kättä 96-kiloisten sarjan loppuotteluun Mindaugas Ezerskisin ja Ramaz Nodzadzen kesken. Punaisissa painiva liettualainen ja sinisissä otteleva georgialainen ovat valmiina vääntämään todenteolla vielä tämän 96-kiloisten sarjan mestaruudesta. Ezerskis kukisti toisella kierroksella Rami Hietaniemen ja meni eteenpäin, selviytyi aina loppuotteluun saakka. Ja Ramaz Nodzadze tuli puolestaan toiselta puolelta kaaviota ja teki samanlaiset suoritukset yltäen aina finaaliin saakka. Pystyssä taas aika tarkkaa painia, odotellaan ihan selkeästi, että ei vaan tehdä omaa virhettä ja odotetaan sitä, että luotetaan siihen mattopainiin ja tehdään siellä niitä ratkaisuja. Ezerskis on voittanut urallaan EM-kisojen pronssia vuonna 2005 Varnassa. Hänellä on myöskin menestystä sotilaiden maailmanmestaruuskilpailuista usealta vuodelta. Täysosuma kuitenkin puuttuu tältä liettualaiselta, jolla ikää on 30 vuotta ja vielä painivuosia kuitenkin jäljellä, jos paikat vaan sen kestävät. Nuori mies. Näin voisi todeta tältä selostamon puolelta, jossa tietysti ikää löytyy ennen kaikkea selostajan suunnasta. Ari Härkänen on vielä aktiivipainija, tämänpäiväinen Yle Urheilun painiasiantuntija. Ja nyt on sitten matossa arvonnassa onnekkaammalla georgialaisella mahdollisuus liettualaisen yllättämiseen. Ja siinä vielä huomautetaan ja kehoitetaan kamppailun jatkamiseen ja otteen ottamiseen. Liikkuu liettua mies, ei aina otetta ollenkaan kiinni ja näin estää Georgian miestä tekemästä kunnon yrityksiä. Tässä Liettuan miehen saada tehtyä yksi piste, että pystyy voittamaan erän. Kravaatti otetaan, hän sieltä hakee ja nostaa vastustajansa ylös. Ja nyt on liettualaisella mahdollisuus. Ote on tiukka ja hän kääntää ja vääntää. Ja tässä ensimmäinen jakso saa kyllä ratkaisun. 3 pistettä tuosta suorituksesta voisi jopa tarjota. Ja se oli näyttävä vääntö, loistava veto. Ezerskis Liettuasta on todenteolla matkalla jopa maailmanmestaruuteen. Loistavasti kiristi kravaatin ja vielä onnistuneen heiton jälkeen työnsi kaverin ulos ja sai lisäpisteen siitä. Että hieno suoritus. No, Nodzadze on kuitenkin 96-kiloisten sarjan tämän kevään Euroopan mestari ja sieltä se jaksovoitto tulee liettualaiselle, joka siis kukisti tänään Rami Hietaniemen. Ettei tässä nyt ole vaan käymässä aivan samalla tapaa kuin Jarkko Alahuikulle, että tuo kompastuskivi finaalitiellä on nimenomaan tuleva maailmanmestari ja nyt ihastellaan uudestaan vielä liettualaisen suoritusta. Oli kyllä kireellä kiinni tuo ote, että vaikka lähti ihan taaksepäin heittämään, niin kaveri ei pystynyt tekemään mitään. Euroopan mestari saa kyytiä MM-finaalissa, jossa ensimmäistä arvokisavoittoaan jahtaava liettualainen Mindaugas Ezerskis on yhden jakson päässä kullasta.
Toinen jakso alkaa 96 kiloisten sarjassa ja sen loppuottelussa. Ensimmäisen jakson hienolla kravattiotteella vienyt Ezerskis Liettuasta vääntää tiukasti ja vastustaja on Ramaz Nodzadze Georgiasta, jolla ikää on vasta 23 vuotta ja suuret voitot EM-kisojen varassa. Euroopan mestaruus keväällä olympialaisissa hän oli kakkonen silloinkin lähellä, myöskin 96 kiloisten sarjan voittoa, mutta aivan täysin ei tuolloin vielä napsahtanut, vaikka hopeakin on kova saavutus. Sen tietävät myöskin suomalaiset painin ystävät ajatellen noita Ateenan kisoja. 96 kiloisissa Egyptin Kaber Ibrahim Karem Muhammed pystyy lyömään finaalissa Nodzadzen Ateenan Molskilla. Ja nyt on sitten painittu toista jaksoa minuutin verran ja katsotaan mitä mieltä arpa on kilpailun lopputuloksesta ja arvonnan suhteen. Saadaan sieltä lopulta sininen väri esiin, joten tasoitusmahdollisuus Nodzadzella kyllä täysin on vielä tässä ottelussa. Nodzadzella on myöskin Euroopan mestaruus tämän vuoden lisäksi vuodelta 2003. Silloin hän aikuisessa paini niin ikään 96 kiloisten sarjassa. Myöskin junioripuolella on tullut menestystä, mutta aikuisen puolellekin se on sitten viimeisimpinä vuosina jalostunut. Erittäin hyvin Liettuan poika puolustaa. Tuolla ei ole kyllä ollut mitään mahdollisuuksia Georgian pojalla tehdä liikkeitä tuossa. Ja kun äsken lähti kravaatista, niin nyt tietysti näin Baltian miestä ajatellen voisi samanlaista odottaa. 30 sekuntia aikaa ja pelkkä päälläolo ei riitä. Tarvitaan jakson ratkaiseva suoritus ja samanlaisesta kravaatista lähtee sitä hakemaan Ezerskis Liettuasta ja vääntää todenteolla. Maailmanmestaruus on lähellä liettualaiselle painille. Se olisi kova sana ja siinä puolustaa vielä Nodzadze ja saa tuossa tilanteessa painettua vastustajansa mattoon ja ottaa sieltä yhden pisteen, tasoittaa ja toinenkin tulee vielä siihen päälle, joten ratkaisu on siirtymässä kuitenkin kolmannelle jaksolle. No, siinä oli varmaan kaveri sen verran hikinen, ettei saanut enää kiristettyä niin tiukaksi sitä otetta ja jäi siinä omasta yrityksestään alle ja annettiin kakkonen siitä passauksesta. Oli kyllä lähellä taas. Voimat ei riittänyt tällä kertaa kuitenkaan. Yritti hakea vielä sieltä jalkaa vähän sivusta, että olisi saanut heitettyä jalkaa vasten, mutta kaveri oli hereillä. Siellä maton reunalla Tapolakin vähän vääntää siellä. Iskuryhmämme on edelleen tuolla paikan päällä. Bakussa Pertti Tapola, Pasi Sarkkinen ja Markku Rantala hakevat sieltä vielä toivon mukaan tähän iltaan lisämateriaalia Rami Hietaniemiäkin koskien. Kolmannella jaksolla ratkeaa tämän sarjan maailman mestaruus. Ezerskis Liettuasta voitti ensimmäisen 96 kiloisten sarjan loppuottelussa ja Nodzadze Georgiasta pystyi voittoon toisella. Ja kolmas jakso tarvitaan, että saadaan vielä selville tämä sarjan maailman mestaruus. 74 kiloisten osalla voitto meni Bulgarian Janakijeville. Bronssimitalit nappasivat Ranskan Kuenoo ja Liettuan Ben Kaitis ja hopealle jäi Marko Ylihannukselan kukistanut Julian Kvitt Puolasta. Pystypaini jatkuu edelleen ja mattopainiin siirtyvät ratkaisut. 84 kiloisten tämänpäiväinen maailmanmestari on Alexei Mishin. Brad Waring Yhdysvalloista ottaa hopeaa. Patrick Asaja Georgiasta saa pronssia yhdessä saman Tahmasebin iranilaisen kanssa. Ja sitten 96 kiloisissa Kazem Razai Iranista ja Marek Svek puolestaan Tsekistä on pronssimitalista. Ja nyt tapahtuu aika mielenkiintoisia asioita koskien tätä finaalia ja sen ratkaisua. No, georgialaisella on ollut kyllä hirveä onni tässä nyt kolmas kerta, kun pääsi ensimmäisenä matosta yrittämään. Että ainakin arpa onnea löytyy.
Eli liettualaisen täytyy pystyä nyt kovempaan suoritukseen kuin no Chatsen tässä loppuottelussa. Ei vielä varoituksia, huomautuksia kuitenkin, ja sitten on Georgian Dotsatsella matkaa maailmanmestaruuteen minuutin verran ainakin aluksi. Hän vielä yrittää ratkaisua jopa ennen tämän jakson voittoon johtavaa puolustamista. 10 sekuntia vielä mahdollista junttanoston tekemiseen, mutta aika kuluu. Ja nyt kun hallissa näyttää todella hämärältä tuolla painimolskilla, niin aika täyttyy. Ja 30 sekuntia on jäljellä. No Zatse mattoon, ja Ezerskisin täytyisi pystyä tässä tilanteessa hankkimaan se piste ja sitä kautta maailmanmestaruus. Toivotaan, että kravatti jää tällä kertaa hiukka kireemmän kiinni ja liettua mies saa tehtyä pisteet tuosta. Ja sieltä vääntää kovasti ja kravaatista kun ratkeaa, tuleeko piste? Ei, vaan allepanosta. Ainakin georgialainen Nozadze juhlii sen merkiksi, että hän olisi tuosta ottanut pisteen, mutta mattotuomarin merkit ovat toisen näköisiä. Ja sitten vyöryttämällä sieltä se ratkaisu tulee. Nozadze pystyy viimeisillä sekunneilla vyöryttämään maailman mestaruuteen ja juhlii sitä ansaitusti ja näyttävästi. Ja se oli Ari Härkänen aika kiihkeäkin tämä loppu. Ja siinä olivat monenlaiset mahdollisuudet olemassa. Joo, siellä tuomarit taisi näyttää jopa liettualaiselle kahta pistettä ja yhtä pistettä georgialaiset olisi voittanut sillä. Mutta sitten vielä tuli rulli, että en tiedä, että miten sitten loppupeleissä annettiin ne pisteet, mutta tämä viimeinen rulli ratkaisi niin lopullisesti. Euroopan mestari on myöskin tämän vuoden maailmanmestari. Päätösjakson pisteet 3-1. Ezerskisin hieno ensimmäisen jakson voitto ei riitä millään tässä ottelussa, vaan jaksoin 2-1.